jumalauta. Koko ilta siinä. Ehkä se on hyvä, että tulee Tervetuloa lähetykseen. Tässä pieniä teknisiä ongelmia, mutta kun ongelmat ei ollut teknisiä, vaan ihan jonetsillisia ongelmia. Mulla on unohtu laittaa että aloita striimaus. Mutta ei siellä ole onneksi samanaikaisia katsojiakaan vielä yhtään. Hei hei! Ja kivaa, että olet näin lauantaina tullut tänne meidän seuraan. Meillä on mysteerihenkilö nyt lähetyksessä. Mysteerihenkilö täällä kysyy, että muistaako Jonetsi sellaisen jutun, että mysteerihenkilö sattui muuten ihan tässä on sama moka tuossa 1,2 sitten. Joo. Ja näitä mokia on sattunut, tai eihän tuo nyt mikään iso moka etes ollut, kun... Ei ole iso moka. Ei ole iso moka, kun ei sille vielä kukaan ollut kuuntelemassa, niin... Mutta tämmöistä sattuu. Tämmöistä sattuu. Se on joku paritut mukkenet siitä, Pistäpäs tuolta Facebookiin jakolinkki, niin Facebook-katselijatkin pääsee mukaan tähän. Ja paljon muuta. Oho, mulla on Caps Lock päällä. Noin. Eli nyt siellä alkaa meillä olla katsojia ja tervetuloa tänne Jonetsin Screamiin. Jonetsin nurkkaan. Tässä on Petty helkati hauskaa koko ilta kavereiden kanssa. Ja niin kuin otsikko antaa väärin ymmärtää, eli nyt olisi snookerin seurantaa livenä, niin kyllähän se tuossa pyörii tuossa... Kuplajuomia. Kyllähän se tuossa pyörii tuossa vieressä. Missäs minä näytän sen? Mistä minä näytän nyt tän? Minun pitää ottaa... Anteeksi. Tämä ja onko mulla tuossa? Ei ole tuolla kun... No missä mulla on? Täällä piilokuvakisassa. Mä nyt en oo ihan varma, että missä mulla on... Tässä on... Täytyy sanoa, että hiukkasen on tullut nautittua miestä väkevämpää tänä iltana, mutta siellä on O'Sullivan ja Peri on nyt vastakkain tuossa pätkii Eurosportin live, mutta sitä tässä koitetaan seurata vähän niin kuin ainakin syrjäsilmällä. Kuuluuko sinne päin? Joo. Joo, eli joo, hyvä. Ja niin kuin näette nyt näette, niin siellä jopa jotain tapahtuu, vähän tuommoisena pätkimällä, mutta nämä on tämmöisiä teknisiä juttuja, joihin me ei ruveta hirveästi paneutumaan, eli siinä on O'Sullivan johtaa tällä hetkellä 4-0 Periä vastaan. 4 erää on voittanut ja 6 erästä taistella, eli kumpi ensin voittaa 6 erää, niin on voittanut koko tuon Northern Ireland Open turnauksen. Minun suosikki on ehdottomasti O'Sullivan. Ketä sinä äänestät suosikkiksi? Tai kuka on sinun suosikkisi? Mitenkä tuo muuten... Kun täällä GPU vetää täysiä, mutta muut on... Mie tarvittaisin näytön ohjaimen. Mitä? Että minä tarvittaisin näytön ohjaimen. Jos sulla tulee näytön ohjaajan entinen myttiin, niin minä voin ottaa sen pois. Nee. Mitä mielestä? Paljon on hinta nykyisellä näytön ohjaajalla? Tää on tää GeForcen 710, niin... On se 2-gigainen. 2-gigainen malli. Sie saat 2 gigaa.
2 gigaa. Niin. Se riittäisi mulle muuten ihan hyvin. Mihin hintaan? Tämä on älyttömän hyvä peruskäyttöön, perusjuttuihin. 60 näytöohjain uutena, siellä saat sen 1/3 hintaan 20. Ui hitto, kyllä minä nyt maksan sulle vähän enemmän siinä. Pidä mielessä. Siellä maksat 20 ja 2 kaljaa. 20 ja 2 kaljaa vai? Joo, mutta ootko sinä koskaan laskenut niitä kaikkia kaljoja, jotka sinä olet luvannut mulle? En ole laskenut. Mun piti muistaa sanoa sulle, että viime lähetyksessä siitä suklaalevystä, että laita se suklaalevy nyt kirjanpitoon. Että se kun noita 3D-tulostettuja kappaleita lähetetään sulle, että mä muistan laittaa sen suklaalevyn sitten siihen. Ja sitten ilmoitat mulle jossain vaiheessa sukkassa sen kaljojen lukumäärä. Sitten ilmoitat se. Joo. Niitä on ja mistä lähetyksestä arvioit, että ne olisi niin kuin arvioltaan. Kyllä niitä sitten tarjotaan sitten sillä, että... Joo. Mulla on nytten yksi suklaalevy tuolla jääkaapissa, joka joo. taitaa täyttää 2 kuukautta nytten. No se on kyllä, on se kolmannekseen syöty jo. Joo. Mutta tässä oli se, että karkkia oli mahdollisuus ottaa, jos ei suklaa kiinnosta, niin tässä viime kertaisessa kilpailussa oli mahdollisuus laittaa suklaa karkkipussiin. Joo, ihan siis yhtä vähän syön karkkia kuin suklaata, mutta kaikki käy. Eipä takerrota siihen. Siellä on Ari Korvas kippis, Eetu ISP-iltaa, IDK morjens, Rusina Alpo iltaa, Jaffa Joffer iltoo. Alpo Rusina, selvisikö miksi lähetys pätki viimeksi? Hyvä kysymys, erittäin hyvä kysymys. Hienoa, että näitä lähetyksiä seurataan oikeasti, eikä vaan olla siellä mukana. Montako tuntia mysteerihenkilö sitä lähetystä piettiin päällä? Yli 3 tuntia. Joo, oliko se nyt eilen? Vai eilen vai toissapäivänä? Ei, vai toissapäivänä. Niin. Pyöritettiin 3 tuntia ja mysteerihenkilökin selvisi koko 3 tuntia 2 eri mediasta, tai siis 2 eri päätelaitteella, älytelkkarista ja iPadilla. Joo. Mobiilidatan kautta toista ja toista tuli ihan IT-yhteydellä. Minä en havainnut koko 3 tunnin aikana kummallakaan päätelaitteella. Joo. Kummallakaan laitteella ei pätkäsi kertaakaan. Minä latasin koneeseen web-seurannan, eli tämän niin kuin nettiyhteyden seurannan, prosessorin seurannan. Ainut mitä minä en ladannut tähän koneeseen oli, että olisi niin kuin muisteja seurannut sitten niin kuin reaaliajassa. Missään vaiheessa tämän 3 tunnin aikaan, ja minä tarkistin sen, ensimmäinen pätkäsy tuli tunti 29 minuuttia siitä lähetyksen alusta viimeksi. Eli reilu tuplamäärä siitä tehtiin sitä testiä. Yhtään ainutta pienintäkään pätkäsyä ei tullut. Minä olen täysin sitä mieltä, että se on tässä taloyhtiön netissä ollut sitten ne virheet. Ihan sama kokoonpano oli samat, suurin piirtein samat oli päällä. Mulla oli välillä otin sitten rasitustestiä, että siellä oli prosessoritehot oli täysin satasessa, i7 860 satasessa pyörii, näytöohjaimen tehot täysin satasessa, eli otin tosissaan rasitustestiä tälle koneelle, koska nyt on uusi kone. Ensimmäistäkään virhettä ei tullut, niin mitäpä näistä osaa sanoa? Osaan sanoa se, että mitään ei selvinnyt.
Ja toivotaan, että niitä katkoksia ei tule. Jos tulee, niin selvitellään lisää vittu näitä asioita. Mutta ennen sitä pakko sanoa, että mulla on älyttömän hienot laitteet täällä. Eikö näin? Se on erittäin hieno, mutta mä saanko kysyä tässä välistä? Mä laitan tuohon nyt kuitenkin pienen, mutta saanko tätä sanoa tässä lähetyksessä? Joo, anna tulla. Joo, ei, mutta kun mä laitan tuohon Facebookin puolelle pienen ilmoituksen tuosta testilivestä, niin saanko mä laittaa siihen, että surkin ääni saattaa kuulua tässä? Ilman muuta. Eli tässä nyt saattaa olla vähän semmoinen yhteislähetys PeräTVn kanssa osittain tulossa. Ja voi olla, että tässäkin nyt sitten vilahtaa jopa PeräTVnkin lähetystä, mutta katsotaan. Niin, koska ei tiedä, mitä tapahtuu. Tässä vähän täällä on ollut teknisiä säätöjä tässä koko illan ajan. Puoli ja toisi. Puoli sekä toisin. Haluatko sanoa sen ääneen, että mistä voi käydä tirkistelemään? Voin sanoa ääneen, mistä voi käydä PeräTVtä tirkistelemässä. Eli helpoiten PeräTV löytyy vk.com kautta PeräTV. Eli sinne ei tarvitse rekisteröityä, sieltä pystyy katsomaan, seuraamaan sitten PeräTVn lähetystä. Ja niille, jotka jostain syystä ei vielä tiedä, että mikä PeräTV on, niin tämä on entinen perjantai-radio, joka lähettää, ei suinkaan kaikille kaikkea, niin kuin joku saattaisi ymmärtää, mutta, joku humppakana. niin, mutta jokaiselle jotakin. Eiks niin? Joo. Kyllä. Juurikin näin. Ja joku juttu mulla oli muuten mielessä tuossa hemmetti. Nyt täytyy sanoa, että nyt ei enää. Jatka storia sinne. Joo, mie jatkan storia tässä. Tässä on tullut. Ei, nyt mä muistan. Kun sä äsken sanoit tuosta vk.com kautta PeräTV, mutta yleensäkin varmaan kannattaisi mainostaa Facebook-kanavaa Suomen nettiradiomainostus. Sieltä saa tietoa sitten erilaisista nettiradioista. Joo, ja kanavan nimihän meni täysin väärin, eli kanavan nimi Facebookissa on Suomen nettiradiot. Ja sieltä se on perustaja. Kyllä, meitä on perustajajäseniä tässä, taitaa 2 siihen olla tällä hetkellä. Minä olen sen niin kuin aloittanut sen kanavan ihan rakkaudesta nettiradioihin, koska minä tykkään siitä, että on semmoisia independent broadcastersia, jotka ei niin kuin ole riippuvaisia mistään. Ai hitto, se oli nyt hyvä biisi muuten sun puheen taustalla. Jatka vaan puhetta. Soiko minun puheen taustalla biisi? Ei siellä, vaan täällä. No niin. Eli PeräTV:ssä soi nyt tällä hetkellä jotain biisiäkin. Menkääpä kuuntelemaan taustamusiikit sieltä ja vk.com kautta PeräTV. Suomen nettiradiot Facebookissa, erittäin hieno ryhmä, hyvä ryhmä. Sinne on löytänyt tiensä älyttömän moni näistä, jotka pitää nettiradioita. Ja jos tykkäät kuunnella nettiradioita, niin me ihmeessä kuuntelemaan, ei kun katsomaan sieltä, että mitä sieltä kuuluu. Tämä on vähän niin kuin semmoinen pakollinen rasti tähän hetkeen. Tämä ei ole vapaaehtoinen, vaan pakollinen. Jos haluat jatkaa kuuntelua, niin käypäs tekemässä se. Minä seuraan tässä koko ajan, että ei ensimmäistäkään pyyntöä ole tullut. No niin, eli te kaikki siellä, jotka olette nyt kuuntelemassa, te olette jo mukana siellä. Hieno homma. Täällä on tullut viestejä nytten. Nyt Sebramilta on tullut, eli Sebram on se älyttömän kiitollinen. Edelleen olen
jolta tuli tämä emolevy, prosessori ja näytönohjain paketti. Näytönohjaintahan minä en saanut koskaan toimimaan tuossa systeemissä. Ja nyt Seprami sanoo, ois mulla sulle joku GT 610. Jutellaan Henkko näistä asioista. Katellaan mikä on se oikea vaihtoehto tähän sydämeen, mutta mulla on nytten GT 710 2 gigan muistilla, että onko siinä nyt niin kuin mitään järkeä. Me on tähän käytännössä jo myynyt tämän näytöohjaimen jonnekin Etelä-Suomeen. Mutta onko siinä mitään järkeä ruveta sitä niin kuin 710, 610? Katellaan. Mulla ei ole kiire tämän kanssa. Mie vielä tuun tosi hyvin toimeen, mutta tälläkin hetkellä GPU vetää täyttä. Eli 100% nytten GPU näyttää kuin OPS. Eli se on nyt semmoinen pullonkaula mulla tässä järjestelmässä. Janne Hokkanen iltaa. Eetu Sippi. No, mutta mulla on sama kuin pelaan Xbox Live. OK toimi, mutta sitten kun pistä kaverin kanssa pelaa, niin eipä toimi. Jaha. Mitä? Esanik, ei kun minä luen näitä viestiä täältä. Esanikkinen iltaa. Sepramin kysyy, voitko soittaa tai tulla lähetykseen? Morista pöytään, sanoo Vihtori Lettua. Ihan voisi tulla muuten. Hei. Joo, ota pikkusen, anna minä kerron nuo asiat. Joo. En käytä FC, sanoo Seprami, ei soi. Vihtori Lettonen sanoo, Snooker on kyllä 5/5 krapula viihdettä. Aikoinaan kaapeliteollisuudessa, kun näkyy Eurosport, tuli vaihdettua melko usein. Kyllä. Snookeri on aivan huikeeta viihdettä ja etenkin kun sitä on itse pelannut ja tietää, miten vaikeeta se snookeri oikeasti on, niin se on kyllä niin älyttömän hienoa viihdettä. Kommentaattori iltaa. Onko sulla Seprami, eli monella nimellä tunnetaan rakkaat lapset. Ootko sinä Discordin käyttäjä? Me voi laittaa sen Discord-linkin nytten. Siellä on joku on ongelmissa. Missäs me sen Discord-linkin nyt laitan? Tuolta. Onko sulla Discordia? Laitako me sen linkin tuohon? Siis Et sinä, ei sinun. Ai niin, mutta kun siis sinun... Ei kun sinun Discordiaan tässä pitäisi laittaa se linkki, niin... Aivan oikein. Eli minä laitan nyt päälle sitten pitäisikö minun laittaa Ei ole mitään väliä. On sillä väliä, koska me ollaan Siun Discordissa tällä hetkellä, niin mulla on nyt WhatsApp päällä. Niin ota siihen yhteen. Minun pitää käydä kuseilla ihan pieni hetki. Joo. Olen tässä. Mysteerihenkilö voi jatkaa. En mä älykkeellä. Mä oon nyt ihan pihalla tässä näin. Joo. Tuottaa. Meillä on nyt tilanne on tosiaan se vähän, että Jonetsin tässä säädettiin koko ilta erilaisia tässä vähän kaikenlaisia juttuja ja puhuttiin aiheesta ja aiheen vierestä ja
sitten tuli vähän yllättää nyt sitten tää, että mun piti laittaa ensin pienet lähetykset tuossa 87% todennäköisyydellä, mutta aloitus venyi. Ja sitten tuossa noin tunti sitten tuli ajatus, että Jonetsi laittaa lähetyksen ja päälle ja tämä mysteerihenkilö täällä sitten päätti, että ehkä minäkin sitten laitan. Niin nyt ollaan tässä tilanteessa. Mä en tiedä nyt edes, että jos tää mun ääni sinne Jonetsin lähetykseen. Kyllä menee ja tulee oikein selkeänä ja hyvänä. Joo, kiitos. Eli tilanne on tosiaan se, että vk.com/perätv. Täällä on tosiaan ihan testilähetys menossa ja tää loppuu kuitenkin tässä, mitäs kello nyt on? Ennen ylihuomista. Ennen ylihuomista. Tää tulee loppuun tuossa viimeistään 00:30 ja sitten mä siirryn tuonne makuuhuoneen puolelle kuunteluoppilaaksi kuuntelemaan Jonetsin lähetystä. Minäkin sinne ja pystytkö sulle soittaa muuten kännykällä sun lähetykseen? Että... Sinä pystyt. Minä pystyn. Sinä pystyt, sulla on numero tiedossa. Katsotaan sitä sitten, mihin tämä ilta tässä saa, mutta sinun ei tarvi, kun sulla on tämä Discord-yhteys. Niin, mun pitäisi tosin asentaa se Discordi tuohon puhelimeen. Ai niin, että jos sitten heität sillä tavalla... Kommenttia vaakatasosta, Aivan. Eikö me pitää tuolta, niin minä pääsen tästä... Niin, että makuultaa siitä ja... Vaakamampua. No niin. Meidän pitää äänestys täällä minun kanavalla, että halutaanko me nähdä sinun vaakamampua. Ei mitään kameraa. Ai niin, että äänipuhelu. Joo, niin. Ai niin se. Niin, että se. Mutta ei jatka sinne, jos törinää pyttyy siinä vähän aikaa. Mä oon tuossa säädettä omia systeemejä, että ihan tuollainen niin testimielessä tässä. Joo, tuossa sen verran, että kun kommenttia. Paljon kaikkea, niin on kaikkea ja paljon ja muuta, mutta siis minä en ymmärrä, että minkä takia, mutta mulla tää niin kun, mulla Ethernetti toimii hyvin, suoritin toimii kohtalaisesti, GPU heittää, mutta siellä näkyy jopa peräTVkin, ei anteeksi, nyt tuli vähän sanottua liikoja, mutta siis kaiken näköistä saattaa olla ruudussa. Myöskin täällä Jonetsilla. Pitääkö sun avata vielä toi yksi? Ei tarvi, tää meni jo. Kerro kuvasti. Ei kun näytin vaan sinun tämänhetkistä ruutua sieltä tuossa omassani ruudussani. Mutta hei, pidetään Discord-yhteys auki. Ja jos en muuten honaa, niin paan mulle Facebookiin viestiä sitten, että oot tulossa. Kyllä. Koska mä en tiedä, pistäkö me sen hiljaiselle nyt vai mitä mä teen tämän Discordin kanssa. Nepaletaan ainakin mykistyksen vähän aikaa päälle. Ja anna sulle viestiä sinne meseen, niin palaillaan kohta. Mä jatkan tuossa nyt musiikin kuuntelua ja soittelua vähän aikaa ainakin. Palataan. Buenos noches. Buenos. vk.com/perätv. vk.com/perätv. Nyt täytyy sanoa, että tämä tuli niin äkkiä tämä koko systeemi rakennettua tälle illalle, että
Mä oon vähän hukassa. Mä oon pikkusen hukassa. Mulla olisi... Saako kysyä vielä? Saa Älä kyllä. sulla sieltä turhaa mykistystä päälle, jos ei sinun haittaa, että mä lainaan sen ääntä Joo. satunnaisesti tänne. All right. Tehdään näin. Mä laitan päälle, niin otan sun ääntä tarvittaessa tämän mikserin kanssa tähän. Sopiko? Ilman eri ilmoituksia. Tehdään näin. Hyvä. Yes. Joo, eli tosiaan tämä tuli aika nopealla rytmillä nytten tämä liven aloittaminen, ja niin kuin monikin teistä tietää, niin minä olen aika perkeleen perfektionisti siinä, että kaikki pitäisi olla niin kuin just. Niin kuin kaikki, nyt lopulta sain sitten taustan tuohon oikein, mutta kun ei se ole sama kuin se, että huolella tekee sen lähetyksen aloituksen. Viime lähetyksessä sanoin, että minä haluan tehdä tästä minun kanavasta, kun minä en saa tästä tehtyä suurinta kanavaa, minä en saa tehtyä tästä menestyneintä kanavaa Suomessa, niin minä haluan tehdä tästä parhaan live-kanavan. Ja miten se onnistuu? Se ei onnistu yksin. Mulla ei riitä paukut, eikä siihen riitä kellään yksittäisellä henkilöllä paukut siihen, että tehdään paras live-kanava. Siihen me tarviin kaikkien teidän apua. Se ei vaadi teiltä panostusta muuta kuin ehkä pikkusen aikaa ja paneutumista ja palautetta. Minä otan kaikki palautteet vastaan älyttömän mielellään, että miten tätä voisi kehittää, millä tavalla, mikä on se suunta, mihin lähdetään. Kaikki otetaan vastaan. Minä teen itse ne päätökset, mihin suuntaan tätä kehitetään ja millä tavalla asioita parannetaan, mutta kaikki voi osallistua siihen. Ja mitä me tarviin on se, että työ kaikki osallistutte tähän kanavan toimintaan. Täällä tulee olemaan nyt esimerkiksi niin kuin tälle vuodelle vielä ihan rahapalkintoja. Te saatte rahaa, joku teistä, siitä, että osallistutte tähän kanavan toimintaan. Tulee olemaan kinkkupingoa, tulee olemaan monennäköistä eri juttua tähän hommaan. Ja sitä en osaa sanoa, että tuleeko olemaan tietyille päiville dedikoituja määritettyjä lähetyksiä vai tuleeko ne olemaan sitten satunnaisia. Sitä me en osaa sanoa. Älkää pyytäkö minua olemaan mikään kristallipalloon katsoja. Mulla ei ole niin kuin tulevaisuudesta ei ole muuta tietoa kuin muuta se, että tämä tulee olemaan Suomen paras live-video kanava YouTubessa. Thumbs up for that. Ehdottomasti tulee olemaan. Siis siinä jää älyttömän iso väli seuraavaan. Uskokaa pois. Mitä mieltä sinä olet asiasta? Täällä on tullut nytten viestejä paljon ja luetaanpa viestejä nytten. Täällä on tullut siis tosi paljon viestejä. Käpätsy sanoo hyvää iltaa, Jonets, hyvää iltaa Käpätsy. Miten droneen lennätys sujuu? Droneen lennätys ei ole sujunut nytten ainakaan 3 kuukauteen mitenkään, ikävä sanoa. Mulla oli selkäkippe ja nyt on ollut niin vitunmoinen laiskutus, että mie en oo kehannut tehdä yhtään mitään.
H. Kosola, ahaa, mitä tuo iltoja sinne Pohjois-Karjalaan, iltaa H. Kosola. Joo, Seprami, sinut on huomattu. Sinun ei tarvi joka toinen viesti sanoa, että sinä olet täällä. Reijo Hautaoja sanoi, että eskortti on parempi kuin diskortti. Ehkä. Randomi sanoo, ei kukaan jaksa kuunnella kännisönkkäystä ilman riehumista valitettavasti. Se on hieno. Elikää menkö ihmeessä niille kännisönkkäys kanaville. Pysykää täällä Jonetsin kanavalla, niin täällä puhutaan pelkästään hauskaa ja ollaan sillä tavalla ihan mukavissa merkeissä. Ilto E6363EE. Onnea sinulle, sinulla taisi olla Jonnin näköiset pyöreet nytten vuorossa tälle vuodelle. Harmi, etten päässyt paikalle, mutta ehkä sitten seuraaville 10. H-Kosolla sulla on asennetta hyvää. Seprami sanoo sori. Tuo me on jossain kuullut aikaisemmin, kun tuo sori. Itse asiassa me kuulin sori viimeksi tänään aamupäivällä 8 jälkeen viestiä puhelimeen ja kun meidän puhelinta pistä hiljaiselle sen takia, koska jos minun rakkailla läheisillä on mitä tarvetta saa minut kiinni, ne saa minut kiinni. Niin eikö siellä sitten jo rällättänyt puhelin. Niin sitten 9 jälkeen laitoin, että kiitoksia herätyksestä. Siinä on monta näkökohtaa, mitkä on siinä, että miten yksityisenä oman elämänsä pitää. Minä olen lähtenyt sille kannalle, että siis vuosia sitten, että tämä nyt on aika julkista tämä minun elämä. No henkilökohtaisen puhelinnumeron minä olen pitänyt henkilökohtaisena. Mutta sitten esimerkiksi Messenger-viestit ja kaikki tämmöiset tulee ja minä ehkä 2-3 kertaa saatan kuunnella, kun ne tulee joko yöllä tai sitten aamulla ennen kuin on herännyt, silloin kun on nukkuma-aika. Mutta sen jälkeen tipahtaa valitettavasti henkilö sieltä listoilta pois. Miksi? No siksi, koska mä voin. Ja koska ei kenenkään ole tarve sen enempää kuin mitä on oikeasti pakko. Eiks niin? Onko väärässä? Jones sanoi Jonetsille. Iltoo. Vielä se ukko painaa videota. Muista eka kerran, kun kahoin sun videota, niin teet rosvopaistia pihassa. Me itse asiassa katoin tänään noita vanhoja videoita ihan muiden asioiden merkeissä. Niin siellä oli tää rosvopaisti-video muun muassa, mitä pikkusen aikaa kattelin, niin voi että kyllähän se semmoisia haikeita ajatuksia herätti mieleen. Oli kyllä älyttömän hieno katsella.
aasialaiset sanoo se oli muuten semmonen homma tänä iltana. Soli. Mites minun pitää tuo ottaa nyt pitää ihan katsoa täältä, että onkohan me jakanut tämän linkin. Olen jakanut sen kertaalleen. Otetaan tuosta kopio, koska nyt tarvii ottaa semmoisen seurannan tähän vielä tuohon, missä me näen vähän monitoroida tätä koko hommaa. Miten teillä on viikonloppu lähtenyt käyntiin? Toivottavasti hyvin. Mulla on ollut älyttömän kiva päivä. Me on saanut olla ihmisten kanssa, joista minä tykkään tosi paljon. Me on syönyt hyvin, niin kuin minusta näkyy. Ja kaikki on ok. Olen valmistautunut lähtemään savukkeelle, jotenka tuolta päälle ja pistetään tupakkitauko tähän päälle, mutta minä laitan teille nyt tulemaan vanhoja filmejä ihan sen takia, koska te olette niin helvetin hyviä, niin saatte pikkusen aikaa katsoa niitä. Vanhoja filmejä. Tulen kohta takaisin. Ruokavideoita sitä on toivottu kovasti taas. Niin tehdäänpäs. Tuossa nyt kaapista löytyy tuollainen kalkkunan file, maustamaton. Niin jalostetaanpas tämä nyt uunipaistiksi. Eli tästähän voisi tehdä vaikka ja mitä. Hyvin monikäyttöinen tuote. Voi tehdä pihvejä, voi tehdä monella eri tavalla. Mutta minä nyt tällä kertaa niin lähden liikenteeseen siitä, että maustetaan ja laitetaan uuniin. Ja tuo on tuommoinen vähän reilu kilon mötkäle. Ja kun se on täysin maustamaton, niin pelkällä pintamausteella siitä nyt ei välttämättä saa sitä parasta mahdollista tulosta. Eli mulla tässä on vettä, suolaa ja laitoin mustapippuria sinne myöskin. Ja tämmönen värkki, tää se on kyllä niin mainio näihin maustamishommiin. Eli imetään ruuttaan nestettä. Ei se on sitä suolaliuosta. Ja pistellään tuonne lihaan sitten sinne tänne. Tätä liuosta. Niin saadaan sitä suolautumaan sitten. Ja siihen voi laittaa jo mausteita mitä haluaa. Tässä on reikiä tässä piikissä on tuossa ja sitten täällä päässä. Mausteita voi laittaa tähänkin mitä haluaa, mitä mieleen juolahtaa ja itse tykkää aika naturellina pitää yleensäkin. Noin. Eiköhän tuo riitä.
Tässä nuo syrjään tuonne. Ja sitten pintamaustetta kehiin. Eli se mulla on älyttömän hyvää Kaisun perinteistä grillimaustetta. Tätä ripotellaan paketti auki ja ripotellaan tähän pintaan. Tuolleensa. Sitten mulla on kajanepippuria. Eihän pippuria tai olla tuo kajanne. Mutta sillä nimellä myydään. Eli vähän tuommoista tulisuutta siihen. Ja sitten vielä suolaa. Koska tuossa mausteessa ei ole suolaa ja sisälle nyt meni jonkun verran, että ei tarvi hirveästi laittaa tähän pintaan nyt suolaa. Mutta sitten hierotaan nämä mausteet tänne joka paikkaan. Eli nyt on hyvä olla nämä rukkaset kädessä. Vähän tämmöistä kalvon tapaista, mutta ei anneta sen häiritä. Käännetään ja tehdään sama toisellekin puolelle. Grillimauste. Kajanne. Ja vähän suolaa. Noin. Hierotaan tää kunnolla kiinni tähän. Mausteet. Sitä on joka paikassa. Nyt olisi hyvä, kun olisi semmonen naru, millä saisi tämän klöntin laitettua kassaan, mutta pistetään se tuolla se nätisti uunin kestävään vuokkaan, niin kyllä se siinä tulee hyvä. Laittaa uunin kestävään vuokkaan, niin tulee hyvä. Mutta. Ei tässä ole pelkästään tarkoitus katsella noita vanhoja filmejä, niitä näyttää sieltäkin YouTubesta aika paljon. 1300 ja rapiat. Filmiä taitaa olla. Mitäs täällä on? Hybridikeskustalainen vanhempien videoiden perustellen, että otit ennen enempi kuppia. Aina minä olen ollut alkoholin ystävä. Huhtilammen aikoina otin paljon enempi kuin mitä nyt otan. Otan nyttenkin jonkun verran. E6363E onkin pitänyt jonkin aikaa soittaa sulle, Jones, kun mulla onnettomalla on taas yksi tyhmä kysymys sulle. Soita ihmeessä. Saat soittaa vaikka nytten lähetykseen, käydään kysymys läpi tässä ihmisten kanssa, jos tuntuu siltä, sulla on numero. Kyllähän tässä drone-videoita katsellen menee. Speden auto. Iltoa kautta yötä, Jonets. No JHPPL. Mr. Vikero, mitäs täällä tapahtuu ehtoon tupaan? Mr. Vikero, täällä ei tapahdu oikeastaan vielä hirveästi mitään, mutta
katellaan, minä ainakin koitan seurata tuossa nytten tätä Northern Ireland Open snookeria, vähän pätkii näköjään tuo lähetys tuossa, mutta katsotaan sen verran, kun pystytään sitä lähetystä, tai siis työhön ette pääse kahtomaan sitä valitettavasti, koska se on Eurosportin lähetys, niin emme voi sitä näyttää. Mutta minä voin kertoa teille, että mitä tapahtuu snookerissa. Eli siellä tapahtuu nyt semmoista, siellä on Ronnie O'Sullivan pelaamassa Northern Ireland Open mestaruudesta. Ja Ronnie O'Sullivan sen voittaa sen mestaruuden. Ei siinä ole niin kuin kahta sanaa kellään. Muovinpanana nyt vasta aukesi Bunhin Whisky Nam kohtuus. Ei siinä mitään. Mut hei! Älyttömän suosittu, älyttömän paljon pyydetty Jonetsin piilokuvakisaa otetaan taas käyntiin. Ja antakaa kerran, mikä on tilanne tällä hetkellä snookerissa tuossa menossa. Siellä on Ronnie O'Sullivan johdossa. Ei, siellä on näköjään tauko menossa ja tuolla tulee Trump Higgins peli nytten uusintana ja Trumpihan siellä on vastassa Ronilla. Mutta otetaan nytten kun meillä on tässä hyvästi aikaa, niin otetaan tämmönen piilokuvakisa. Jonetsin piilokuvakisa. Eli tämähän menee sillä tavalla teille, jotka ette tiedä tätä, niin ettekä ole päässyt kahtomaan, niin tässä arvuutellaan, että mikä kautta kuka kautta, no eikö siinä ole kaikki mikä tai kuka. Ja kuvassa voi esittää joko joku julkisuuden henkilö, tai tunnettu paikka, tai vaikkapa eläin. Laita oma arvauksesi tai tieto live-lähetyksen chattiin YouTubessa, eli sieltä seurataan tätä tilannetta. Mitkään muut chatit ei ole käytössä. Ei Facebookit eikä mitkään, vaan ainoastaan YouTuben live-chatti. Kun arvaat ensimmäisenä oikein, niin ilman muuta laita sitten paluupostissa mulle, tai laita mailia jonets.fin@gmail.com ja minä laitan paluupostissa sitten, mailin paluupostissa, tulemaan sinulle sitten papukaijamerkin. Tähän tilanteeseen, jos pääset, niin ei tarvii laittaa osoitetietoja eikä mitään muuta. Äläkää laitakaan, koska mie en halua sitten säilyttää semmosia tietoja. Mutta jos se saat saman illan aikana 3 kertaa oikein ensimmäisenä, se tarkistetaan sitten videolta. Videotarkistus on tässä ensiarvoisen tärkeää. Niin sitten olet oikeutettu saamaan, niin kuin täällä tulee tämmöinen superjättipalkinto. Eli jos arvaat ensimmäisenä oikein 3 piilokuvaan, saat palkintona Fatserin vapaa-valintan sen normaalikokoisen. Ei mitään näitä ei mulla riitä varaa semmoseen. Suklaalevyn. Kannattaa olla tarkkana ja tietää heti, mitä kuva sisältää. Onnea kaikille peliin. Kilpailu on alkanut. Mikä kautta kuka on kuvassa? Avoauto ei riitä.
sen verran voin sanoa, että kyllä kysymyksessä on avoauto, mutta ei riitä. Pitää tietää, vuosimallia ei tarvitse tietää, koska se menee sitten tässä tapauksessa snobbailuksi. Ja ei ole tarkoitus snobbailla täällä, vaan pitää hauskaa ja kyllä te tiedätte. Ja hei, huomasitteko muuten ihmiset? Antakaa, kun minä katon tuosta. Meillä on Full HD-lähetys päällä. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että Jonets on saanut koneen kasaan. Minä sain sen jo viime lähetykseen, mutta minä olen vielä niin onnellinen tästä. Mulla on tässä täysiverinen Full HD-lähetykseen pystyvä tietokone, jonka kanssa niin kuin pystyy olemaan tosi sinut. Pätkii kyllä tuo Eurosportti-lähetys tuolla. Mutta ei oteta siitä pulttia. Minä koitan seurata tätä. Sitten vaikka laitan TVn päälle tuolta ja kuuntelen sieltä. Näytönohjain on ainut, joka ei lähtenyt toimimaan tässä järjestelmässä. Ja minä on vähän näytönohjainta vailla, eli pistäkääpäs tarjouksia, minkälaisia hyviä näytönohjaimia teillä olisi tarjota. En ole välttämättä ottamassa lahjoituksena. Totta kai lahjoituksia saa laittaa, mutta minä olisin valmis jopa maksamaan näytönohjaimesta. Hyvästä. Riittävän hyvästä. Pitää olla TI perässä, että me rupeaa maksamaan niistä. Täällä on tullut vastauksia. Speden auto. Ei ole Speden auto. Luomuviini kyllä ihan toimii 15,5%. Tää on kanssa mitä mulla on, niin on noin 15%. E6360 sanoo snooker-peli, jonka tarkoitus on sorkotella kovia palloja pöytään kairattuihin reikiin tehtävään täysin sovellettomalla välineellä. Eli niin kuin tässä sanotaan, niin asia on tehty mahdollisimman vaikeaksi. Muumipaano sanoo, auto ei riitä. Eihän tuommoinen voi riittää. Jeremy Clarkson. Jeremy on saattanut joskus esitellä tämmöisen auton koska en anna sen enempää vinkkejä. Hyvä kuva. C2 Corvette ei ole. Me on pakko laittaa tuo Eurosportti kiinni. Tuo nimittäin pätkii sillä tavalla tuossa, että laitan kiinni. Aleneko GPO yhtään? Suoritin vähän, mutta no. Jos teissä on joku semmonen, joka kahtoo, että kutoselta tulee nyt tuo, voisitteko ilmoittaa mulle, että missä vaiheessa mitään muuta ei tarvitse ilmoittaa kuin se, että missä vaiheessa Ronnie O'Sullivan voittaa tuon pelin. Siinä ei ole kahta vaihtoehtoa. Fordi, Spider Porsche, C2 Corvette ei ole. Hybridikeskustalainen kuvasi Jonetsin Budasjärven aikainen kulkupeli, jolla ajettiin kurealeen kyydissä naisia tukka hulmuten. Mulla oli silloin Toyota alla.
1050 Ti, sanoo Seprami. Sulla on osoite, Seprami. Pistä tulemaan. Mutta ennen kuin laitat tulemaan, niin kerro, että semmonen on tulossa, niin ei tapahdu sillä tavalla, että mulla on äkikseen tää 5 näytöohjainta täällä, josta minun pitää päästä eroon. Muumipanaana mulla on tää Bunnahabhain 46,3% hik. Chevy Impala ei oo. BMW 3-pyörä ei oo. Hienoja arvauksia. Jaguar E-Type. Jaguar E-Typen kuva oli tarkoitus ottaa tänne. Mutta se itse asiassa unohtui nytten tälle iltaa. Se tulee jatkossa tuossa joku kerta. Mutta ei ole Jaguari E-Type. Se on, siis se E-Type, sehän on tämän Jerry Cottonin. Jerry Cotton. Kuka ajaa punaisella Jaguarilla? Jerry Cotton. On naama kuin Georg Naderilla. Jerry Cottonin auto. Et lupa. Ei siinä mitään. Ei tarvii luvata. Ja pidä Seprami näytöohjaan siellä. Mie hommailen sen jostain muuta kautta. Plymouthi MGn B-malli. MGn B-malli. Mikähän auto tää muuten oli? Nyt kun, siis mie en oo enää ihan varma. Missäs minun pitää se kahtoo? Minun pitää kahtoo se. Ei täältä. Ei täältä. Peruuta. No. Missähän mulla on se koko auton malli, että mikä tää oli? Minä olen nimittäin jo oikeasti unohtanut se itse, kun mä otin vaan tän, että tää on avoauto. Pohja, piilokuva tuolla. Tehdäänpä sillä tavalla, otetaan enempi noita reikiä. Ihan otetaan nyt reilusti reikiä, koska Tää on omia arvauksia täältä. joo, siellä Etelä-Suomi asettuu mukaan kisaan. Saa, joo, anna tulla. Joo, eikä tää... Vitsi, kun tää on just näitä, että kun autoa toi on, mutta eihän... Onks tää joku Simka, avosimka? Avosimka. Eihän tunne niinku... Tää on siis joku avoauto rättikatto päällä. Riittääkö vastaus? Ei riitä, pitää tietää, sen sanoin, että vuosimallia ei tarvitse tietää, mutta se, että mikä auto on kyseessä, niin tämä ei ole Jaguari. Senkin minä tuossa aikaisemmin sanoin, että Jaguari E-Typea minä itse asiassa halusin etsiä tähän, mutta en sitten muistanut enää, kun olin kaikki muut siinä käynyt ja sitten alkoi meidän juttelut tässä. Mutta minä voin sen verran sanoa, että oikea vastaus on tullut jo. Mutta eikö se pitäisi aina sitten paljastaa, jos tulee oikea vastaus, ettei kiusata enää ihmisiä enemmän? Siinä on 2 koulukuntaa tässä hommassa. Aha. Toinen koulukunta paljastaa välittömästi ja toinen koulukunta antaa vielä herotella. Joo, se on vähän semmoinen, että oikea
kyllä se pitäisi silloin paljastaa jo heti, koska silloin siinä on vähän se, että sitten alkaa jo niin miettimään, että kun ei se ollut toi ollut, mitä joku, kun tässä nähdään kuitenkin toisen ehdotuksen. Ja sitten tulee se, että kun ei se ollut toi, niin ei se voi olla edes sinne päin, että sitten aletaan miettiä jostain muualta. Ja sitten sä kuitenkin sit myöhemmin sit sanoit, että se olikin sitten se, mikä joku aikaisemmin osui oikein. Pelisäännöt pitäisi nyt vähän niin kuin päivittää mun mielestä. No hyvä. Sinun pitää tehdä pelisäännöt selväksi siellä omalla kanavalla. Se mietee omalla kanavalla nämä pelisäännöt. No. Semmoiset kuin minä haluan. Okei, selvä. Jatka. Palataan. Mutta älyttömän hienoja vastauksia, että sanonut senkin jälkeen, kun on tullut oikein vasta. Silloin Triumphin Spitfire avoauto. Kommentaattorikin arvasi tuon MGn ihan oikein, mutta täällä on ihan ensimmäisenä on MGn arvannut. Kukas täällä on arvannut MGn ihan oikein? Kuka se oli ensimmäisenä? No, kuka arvasi MGn ensin? Miksi me löyvä? Oliko kommentaattori ensimmäinen, joka arvasi? Ei oo. Kyllä täällä aikaisemmin oli se MG. No. Miksi hitossa mien löyvä? Make sanoo, MGn B-malli. Hyvä Make. Ruudussa on ohjeet, että miten sä saat sitten palomailissa, et suinkaan tässä postissa, vaan palomailissa. Ei tarvii laittaa postiosoitetta, niin saat Jonetsin papukajamerkin. Make oli eka, joka sanoi, että MP. Mie en tiedä, onko se B-malli kyseessä, mutta luultavasti on, koska enempi tietäjiä täällä. Jos olette täysin eri mieltä asiasta, niin ilman muuta kertokaa. Mutta nyt mennään näillä reijillä. Ihan sen takia, koska mulla ei ollut aikaa nytten tänä päivänä tehdä. Siis aikaahan mulla on ollut paljonkin, mutta mulla on aika mennyt täysin joihinkin muihin asioihin. Minä en ole kerinyt tehdä näitä videoita, mitkä oli aika hauskoja. Ja tästä oli, että olisi jotain muutakin kuin naamakuvia, niin nyt oli joku muu kuin naamakuva. Mutta hei, laitetaanpas reijät takaisin. Mistään 2 reikää tuonne ja otetaan sinne sitten alle seuraava kuva. Mitä me otetaan seuraavaksi kuvaksi? No, samahan minä, että teiltä kyselen, mutta otetaan tuosta. Ei, helvetti, nyt se meni, siis miten nämä on väärinpäin? Tuo pitää olla noin. No niin, otetaanpa uusi piilokuva. Ei saa arvata, tuota ei saa arvata. Tää arvaus ei mahdu tuohon 3 arvauksen joukkoon. Mutta otetaan tuosta noin. Nämä pitäisi kaikki olla aina studiotilassa tehtynä. Nämä näköjään. Mutta
aikansa kutakin. Kysymys kuuluu, mikä elokuva on kyseessä? Mikä elokuva? Mikä elokuva? Se oli Kolosseumi. Se oli liian helppo, vaikka se oli niin kuin väärästä kulmasta kuvattuna siihen näin, mitä se on. Mutta Reijo, et valitettavasti et saa tuosta pisteitä. Eikä Sergekaan saa pisteitä. Vilahti niin kuin naapurimummon vajaan ovet hameen alta. Mutta mikä elokuva on kyseessä? Kuka tietää ensimmäisenä? Tää on... Sen verran voin sanoa, että tää on... Mie olin varmaan 14, 13, eli noin 76-77, kun kävin tämän kahtomassa Joensuussa Tapiola. Jompikumpi se oli se leffateatteri Keskuskujalla. Niin siellä kävin katsomassa tämän leffan. Tämä oli ensimmäinen elokuva, jonka minä kävin kahtomassa elokuvateatterissa. Tämä on tehty... Pitää ihan tarkistaa, koska tää on tehty aika perhanan aikaisin. 1959. 59 on tehty tämä elokuva. Se tietysti antaa aika paljon vinkkejä siitä, että mikä leffa se voi olla ja aikansa spektaakkeli. Nyt tuli riittävästi vinkkejä. Hyvät, pahat ja rumaat. Ei ole. Pussikalja-elokuva tehty vähän myöhemmin. Hohto tehty myöhemmin. Sound of Music tehty myöhemmin. Saturday Night Fever tehty myöhemmin. Hyviä arvauksia. Bogart. Sitä en tiedä, onko tehty myöhemmin vai aikaisemmin. Älkää arvatko nyt ihan heti. Minä haluaisin, että paljastettaisiin täältä muutamia. Minä pistän tuosta 8 reikää auki. Koska mä voin. Ben Hur. YouTube Janilla kännin livet. Aha, niin se ei ollut arvaus. Punainen viiva. Noniin, eli nyt minun pitää sitten taas viheltää peli poikki. Kun on tullut oikea arvaus. Koska kaikki ei ymmärtänyt sitä, että annetaan vielä vähän herutella ihmisten, niin pakkohan se on sitten tehdään niin kuin yleisö haluaa. Pakkohan se on tehdä niin kuin yleisö haluaa. Tämä on tuolta. Me tiedän, että liikaa oli se, että minä sanoin vuosiluvun, milloin tämä on tehty, koska ei siellä paljon ollut eeppisiä filmejä. Punainen viiva, vaarallinen romanssi. Hyviä ehdotuksia ja nuo otetaan ilman muuta huomioon jatkossa, kun ruvetaan miettimään näitä filmejä. H. Kosola. Vittu perkele, vääntäkö taas paskaa, että itsekin meinaa tukehtua. No niin, hyvä. Kyseessä on oikeasti Ben Hur. Yli 3-tuntinen leffa oli ensimmäinen leffa, mitä minä kävin kahtomassa. Ja itse asiassa semmoista genreä,
mistä minä en ole koskaan, en edes silloin ole tykännyt tuommoista genrestä. Mutta vanhempi veli kävi pikkusen aikaisemmin, oliko vuosikin aikaisemmin ehkä, kahtamassa sitten tämän ensimmäisen Star Warsin. Vai olikohan samana vuonna, vai edellisenä vuonna, niin edellisenä vuonna se kävi kahtamassa, niin minä oli pakko päästä sitten elokuvia. Minä ruikutin sitten ja pääsin sitten kahtamaan tätä. Ja mikä tässä oli semmoinen vielä hauska juttu, semmoinen, ei se silloin tuntunut hauskalta, mutta kun leffa kesti niin pitkään, ja 9 taisi lähteä viimeinen linja-auto Reijolaan Joensuusta 7 kilometriä matkaa. Ja leffa kesti sitten yli sen ajan. Ja viimeisestä linjausta totta kai myöhästyin sitten, niin ei kun kävelemään sitten se 7 kilometriä. Eihän silloin ollut mitään kännyköitä eikä muita. Äiti oli vastassa. Minun ihana rakastettava äitini oli vastassa sitten siellä kilometrin päässä, mikä meillä oli sivutie, oli kilometrin, mistä mentiin Haapaniemeen Reijolassa. Voitte katsoa kartasta. Ei se itse asiassa ole enää niillä nimillä, mutta kuitenkin. Niin olipa kiva äiti nähdä ja viimeinen kilometri kävellä äitin kanssa sitten kotiin. Pitäkää huoli äitistänne, pitäkää huoli, että ootte yhteyksissä äitinne kanssa silloin, kun äiti on vielä hengissä. Sen jälkeen, kun ihmiset kuolee, niin ei niiden kanssa voi olla enää. Tää tämmöisenä vähän synkistelynä. Joo. Missä on siis Snooker? Snooker on itse asiassa nyt mulla tuolla telkkarissa ja minun pitää ihan käydä kahtomassa, että mitä se peli näyttää, koska mulla se rupesi pätkimään tässä tässä tietokoneella. Ottakaa ihan pieni hetki. Katsotaan, missä mallissa on Snookeri. Joko Ronnie O'Sullivan on voittanut, koska Ronihan voittaa sen joka tapauksessa. No siellä on nyt mainokset menossa. Mutta Roni voittaa sen joka tapauksessa. Siis, emme voi laittaa suoraa lähetystä tähän, koska YouTube ei sitä hyväksy. Enkä oikeastaan minäkään hyväksy sitä, että laittaa niitä, mutta tämmöiset nyt justiinsa mennään. Oli pakko postua eilen kanavalta, että semmoista. No hyvä. Eilen kannattakin poistua kanavalta, koska eihän siellä tapahtunut eilen mitään. Mr. Kappa just suosin 2 kappaletta Nintendo 8-bittisiä, kummatkin toiminutko uudet. Toisen myin jo työkaverille. Oliko komponenttivikaa siellä, eli jotain pullistuneita, vai mikä oli? Serge K. Hohto elokaakoilla hieno, siellä pitäisi päästä lomailemaan sinne Overwood hotellissa. Pelottaisi varmaan yötä siellä. Pelko on aika hieno asia. Minä on kauan aikaa, siis sanotaan
Me on 56-vuotias. Varmasti yli 30 vuotta sitten, no sanotaan 30 vuotta sitten, sanotaan 20 vuotta sitten, minä päätin sen, että minun ei tarvi pelätä mitään. Minä en ole oikeasti pelännyt mitään. Siis niin kuin sillä tavalla aktiivisesti. Ei siellä snookerit kyllä mene tuolla kanavalla. Pitää Jonetsen katsoa asia uudestaan. Otetaanpa tuolta. Jaa, se on, kello on 23, eli snookerit on varmaan loppunut. Kyllä Roni on voittanut. Ronnie O'Sullivan. Niin. Ei me enää aiheelliseksi pelätä mitään. Miksi pitäisi pelätä? Mitä meidän pitäisi pelätä? Janis Naija. No, mutta joo. Voisi se jänskättää, olla semmonen epätodellinen olo olla siellä Overlook-hotellissa. Huurin penaa. Tuttu jätkä, meiltä päin kotoisin. Hieno homma. H-Kosoilla Leobastako tässä on kyse? Leobasta. En mieti. Sergiko, mikä huone on se, mihin ei missään tapauksessa saanut mennä? Oliko se 273 hohdossa? Sanokaapa työ, jotka muistatte paremmin. Mutta sen verran tietää, se oli Red Room. Toisinpäin luettuna Murder. Red Room. Murder. Trump Higgins näkyy nyt. Joo, eli Trumpi voitti Higginsin ja oli loppukisassa ja nyt voitti sitten voitti O'Sullivan oman kisansa ja huomenna on sitten loppuottelut. Ei tulla katsomaan livenä, enköhän me katso ihan privaattina täällä. Mr. Kapaa. Joo, vaihdon lukupäät niihin ja pinnat tuli hinkattua niille tarkoitulla alkoholilla. Hyvä. Hyvä. Eli ei tarvinnut mitään komponenttia vaihella. Mitenkä moni katto muuten futismatsin eilen? Täytyy sanoa, että minä olin yllättynyt. Kummasta minä olin yllättynyt? Oikeasti minä olin yllättynyt siitä, miten hyvin Suomi pelasi. Miten hienoa peliä, vaikka en ole futiksen hirveä mikä fani. Niin kuin esimerkiksi se naapuri on henkeä ja vereen futiksen fani. Mutta siis se suokka on hänelle. Nostan peukut pelkästään. Minä katoin niin kuin oikeasti sitä, että tai siis enempi sitä, että miten hyvin Suomi pelasi. Mie ihmettelin, että miten helvetin huonosti Liechtenstein pelasi. Siis eihän niillä ollut. Saiko ne yhtään laukausta edes Suomen maaliin kohti? Se aivan surkeata pelaamista. Hienoa, että saatiin taas semmoinen kansallinen boosti tänne Suomeen. Asiaa sen enempi ymmärtämättä. Roni voitti 6-1, hyvä. Joo, eilen voitti 5-1. Mutta ei päässyt lumieriä kuitenkaan.
jätkä on ensimmäisen ammattilaisottelun pelannut, oliko 93? Korjatkaa, jos on väärässä. 93, 03, 13, 19. 26 vuotta. Ja huipulla koko ajan. Siihen 26 vuoteen on kyllä monta muutakin huippua löytynyt. Yli 1000 sadan breikkiä näissä niinku kunnon karkeloissa, ammattilaismittelöissä. 15 full breikkiä, 147. Molemmat on enempi kuin kukaan koskaan. Aivan huikea, aivan siis niin suvereeni pelaaja tuossa snookerissa, että jos ette ole snookerin ystäviä, niin katsokaapa vaikka YouTubesta Ronnie O'Sullivan, heittomerkki Sullivan, ihan sama miten sen kirjoittaa. Kirjoittakaa Ronnie ja snooker, niin löydätte kyllä niin paljon materiaalia sieltä, että tuutte hämmästymään minkälainen, siis. Ja sitten kun seuraa tämän pelejä, kun tää pelaa sitä snookeria, kun se on no ihan tuommoisena esimerkkinä, mulla ei ole ihan varmasti tietoa tästä ja semmoista niin kuin, mutta jos vastustaja harkitsee lyöntiä ennen kuin se lyö sitä 18 sekuntia, 20 sekuntia, 22 sekuntia, jotain tuomosta, niin Roni tekee sen lyönnin 10-12 sekuntia, eli noin 10 sekuntiin. Ja snookerissa puhutaan semmoista kuin Bill Wilder. Elikkä mitenkä sitä kehitetään sitä lyöntisummaa. Jos on pallot tällä tavalla pöydässä, niin kun valkoinen pallo, jolla lyödään punaista palloa ja sitten väripalloa, se on tässä näin, niin se Bill Wilder osaa tehdä sillä tavalla, ajatella, että kun me lyöntään tästä tällä voimakkuudella tuohon palloon, tuo pallo menee pussiin, niin tämä lyöntipallo menee tuohon, ja kun se on tuossa se lyöntipallo, niin sitten me seuraavaksi teen tämän, eli se kahtoo 3-4 lyöntiä jo etukäteen sieltä, ja osaa sitten niin kuin sillä tavalla rakentaa sen pelin. Ne on niin huikeeta katsottavaa tuommoisten, etenkin kun itse on pelannut, me aikoinaan vietin tunteja, useita tunteja viikossa, no en päivässä kuitenkaan, mutta viikossa biljardipöydän ääressä. Ja väitän jopa, että osaan pikkusen pelatakin biljardia. Mutta sitten kun lähdetään snookeria, joka on työ kaikki tiedätte ne baarin biljardipöydät, mitkä on 2 metriä 20 senttiä pitkiä. Ja snookeripöytä on 3 metriä 60 senttiä pitkä. Niin siellä puhutaan ihan eri mittakaavoista. Jos normaali pöydässä pallo on tuon kokoinen ja
reikä on tämän kokoinen. Snookeripöydässä pallo on pikkusen pienempi, mutta reikä on tosi paljon pienempi. Eli semmonen, että se pallo just mahtuu siitä kulkemaan. Eli vaikeustaso on aivan eri. Plus sitten, että ne vallit on eri tavalla muotoiltu siinä reijän ympärillä ja nämä kaikki asiat, niin siellä on niinku vaikeustaso on ihan erilainen. Ja jos jätkä on reilusti yli 20 vuotta huipulla snookerissa siellä 16-32 joukossa, niin kyllä silloin pitää olla huippu. Silloin siis missä tahansa lajissa, mutta tämä olkoon nytten paasauksena tästä snookerista, koska nyt oli otsikkona on snooker-lähetyksen seuranta ja Roni voitti 6-1 vastustajansa ja on huomenna loppukilpailussa. Tää ei ole maksettu mainos, mutta Eurosportilta löytyy sitten. Ja kutonen näyttää huomenna ainakin kaapelikanavissa sitten tämän finaalilähetyksen kello 21 alkaen. Seuraskaapa kaikki sitä. On nimittäin huippusnookeria tulossa ja siellä selostajana on Suomen ehkä snookerista eniten tietävä henkilö Aki Kauppinen, joka on aivan huikea selostaja, niin senkin puolesta jo suosittelen katsomaan ja kuuntelemaan ja seuraamaan tilannetta. Nämä ei ole maksettuja mainoksia, nämä on minun mielipiteitä. Mutta otetaan minun mielipiteille, koska ne on aika hyviä. Jaha, onko meillä tullut viestejä tänne? Tännehän on tullut viestejä. E6363 sanoo, Stephen King oli muuten todella pettynyt Hohto-elokuvaan. Joo, olen kuullut sama homma, mutta minä en ole pettynyt. Montakohan kertaa minä olen nähnyt Hohdon. Leffana aivan älytön huikea. Ja sitten kun on ehkä siis me veikkaan, että miksi Stephen King oli, siis sehän on kirjoittanut tämän Hohto ja sen aivoista on syntynyt tämä idea ja ajatus ja kaikki nämä, niin me veikkaan, että isoin syy on se, että siinä itse leffassa itse asiassa siinä ei käy ilmi se, että mitä se hohto on. Et mikä se on siinä nyt on tää isännöitsijän tummaihoinen kaveri, vanhempi kaveri, mikä siellä on, mikä sitten niin kuin aavistaa sen tilanteet, mitä siellä on. Ja se on se hohto, mikä siinä niin kuin tilanteessa on. Eli siellä, en nyt muista näitä nimiä, mutta se, että mitä se hohto siinä on, niin se ei tule selville varmasti ensimmäisellä katselulla, eikä välttämättä toisellakaan katselulla.
kirjan lukeminen auttaa tosi paljon ja sitten näiden tausta-asioiden tutkiminen auttaa tosi paljon, mutta siinä mielessä ihan oikeasti se, kun näin ajattelee asia, niin onhan se pettymys. Sen olisi voinut tehdä niin monella eri muulla tavalla tämän koko homman ja paljastaa sen hienon yhteyden, mitä siellä ihmisten välillä on, paljon paremmin kuin mitä leffa paljasti sen. Muutenhan se on niin kuin tehty aivan mielettömän hienosti. Uskomattoman. Ja Jack Nicholson on semmoinen luonnennäyttelijä, että ei sen parempaa varmasti olisi niin siihen osaan löytänyt yhtään mistään. Jumalauta on toinen hyvä Jack Nicholsonin leffa on Yksi lensi yli käenpesän. Kahtokaapa kummatkin, jos et ole vielä kahtonut, niin. Mutta en anna sen enempi spoilereita tähän. Vikkeri sanoi, en kattonut potkupalloa eikä katso. Hyvä. Red Room. Kohtaus on klassikko. 300-780 sanoo, Kendomietsa jatkaa keppitaisteluiden katsomista. Okei, ei ne mitään. Sergei sanoo, en tiedä, olisi pitänyt kyllä paremmin pitänyt. Hyvä. En kattonut juurikaan seuraa urheilua, sanoo Houkosolla. En minäkään, siis mullekin jalkapallo on jotenkin semmonen, futis on vähän niin kuin, kun se ei sille tapahdu mitään. Mutta nyt jumalauta, minä katoin koko matsin. Isosta ruudusta vielä tuosta selän takkaa. Mr. Vicaros on edelleen 174, muistan noin 7 minuuttia pari viikkoa takaperin. Joo. Eli tää ei sano teille, jotka ette snookerista tiedä, niin tää ei sano yhtään mitään. Mutta kehotan tutustumaan snooker-pelin SNOOKER. Ja minä veikkaan, että ihan sama miten sen kirjoittaa Googleen. Kyllä Google osaa sen teille näyttää. Sergiko, niin Norjassa on hiihtäjät miljonääriä. Suomessa ne on tyyliin 43 äärellä, sanoo kirjoissa, että onko se siinä se juttu se rahassa. En ota kantaa. Kovasti selittää budjetit Norjalle, että sattuu olemaan leikkirahaa pikkasen enemmän mitä hassata. Ei niillä ole leikkirahaa, niillä on ihan oikeita rahaa, jotka ne tekee öljyllä ja sen sivutuotteilla. Niillä on rahaa ihan tosi paljon enemmän, mutta menkääpä Norjaan 10 euron kanssa. Koittakaa ostaa sieltä jotain, ette saa hampurilaista Norjasta 10 eurolla. Eli se, että siellä elintaso on korkeampi, tarkoittaa myös sitä, että kauppiailla ja tavaroiden myyjilläkin on elintaso korkeampi. Eli niilläkin on korkeammat hinnat kuin mitä meillä esimerkiksi Suomessa. Näin se vaan markkinatalous menee. Näin se vaan muuten menee. No. Mr. Hoveri, ihan jos Norjassa enemmän, niin Aasialla elintaso on eri luokkaa, mitä Suomessa. Joo, eli just niin kuin mie sanoin just tuossa. Mr. Vikeroi, break building, eikä mikään
No se on break... No niin. Kiitoksia korjauksesta. Break building. Break building. Eikä mitään. Build boulder. Tässä nyt pitää nyt sitten ihan oikeasti koko ajan muistaa, että minä olen yksin ja vain ja ainoastaan tässä äänessä. Totta kai mulle saa sanoa ja korjata, mutta ne hymynaamat jätetään sieltä korjausten perässä sitten helvettiin, eikö niin? Otetaan sillä tavalla asialinjalla. Tuliko asia selväksi? Nähtävästi tuli. Se joku suomalainen olympiatason ampuja sanoi, että ei ole ulkomaan leiriä ennen lämpimän rehnit. Niin löytiin vaatteita paljon ja talvihaalarit ja pelattiin esimerkiksi jalkapalloa kunne erät kesähelteessä. Kyllä, näin se on niin. Ulkomaan reenit. 300-702. Ville Pasanen parempi selostaja Kauppisen mielestä. Että melkein kaikki pustukset helppoja. Ville Pasasen selostuksia en ole snookerissa kuullut. Kyllä minun mielestä Kauppinen osaa selostaa. Mutta sitten tämmöisenä, joka nyt sanoisin, että tiedän jotain snookerista ja kun on sitä aika paljon pelannutkin ja ihan kilpailutkin snookerissa jossain vaiheessa elämän, niin minun tasoiselle henkilölle vähän liian semmoista lässyn hommaa, että bla bla blö blö bli bli. Mikäs sitten oli? Blö blö. Niin. Joo. Vladislav Ilto. Milloin Tampereen Tero kyllä? Ei tuu Tampereen Tero kyllään tänne minun luokse. Saattaa se muuanen Joensuuhun tulla, mutta miksi Tampereen Teron pitäisi tulla tänne kyllä? Kumpaa se edistä sitten, että Tampereen Tero tulisi tänne? Te ainakin, jotka olette Jonetsin kanavaa seurannut yhtään enempi, niin tää ei ole niinku sen tyylinen kanava kuin Tampereen Tero. Ja Jonetsi sitten taas, minä en ole sen tyylinen ihminen kuin Tampereen Tero. Niin emme näe, että minkä takia pitäisi meidät niin kuin yhdistää, meidät kaksi. Ei ole tarvetta. Korjatkaa, jos on väärässä. Niin eikö se hohto oli joku yhteys sen Kakarin ja Talomiehen välillä? Näin oli, kyllä. Kyllä, eli nimenomaan sieltä se yhteys sitten oli. Ja sehän ei, niin kuin, se ei suoraan tule siellä leffassa ilmi. Toki se tulee sitten, niin kuin, jos sitä. Mutta siis
semmoinen kun elokuva katsotaan ensimmäisen kerran, siinä ei todellakaan, tai pitää olla niin herkät tuntosarvet siihen elokuvan katseloon, että sen yhteyden sieltä näkee ja sen ymmärtää oikein, että hei, tää on se, miksi tämän elokuvan nimi on The Shine, hohto. Se on aika vaikea lukusta, mutta sitten kun sen tajuaa ja sitten kun sen niin kuin näkee ja katsoo uudelleen sen leffan ja ehkä uudelleen, niin tää on semmoinen leffa, missä niin kuin joka kerta saa ihan uutta siitä. All work and no play makes a Jack dull. Miten se menikään? Älyttömän hieno leffa. Yksi parhaista, mitä tiedän. Ja miksi se on parhaita? On siitä syystä, että kun sen ensimmäisen kerran kahtoo, niin se ei jätä ketään varmasti kylmäksi. Se tekee sisälle semmoisen, että se muistat sen aina, sen leffan. Jos tämä on se kriteeri, että etsitään parasta leffaa, minkä olet koskaan kahtonut, niin minun pitää silloin sanoa semmonen kuin The Thing. Tai joskus 50-60-luvun vaihteessa mustavalkoinen leffa. Siitä on tehty uusintoja ja nyt taisi tulla ihan vastikään. En kattonut sitä. Olen varmaan kattonut senkin näitä reranneja, mitä siitä leffasta on tehty. Eli elokuva kertoo semmosesta, että on Arktikseen tai Antarktikseen, en nyt muista kumpaan, on jäähän joskus aikoinaan pudonnut, vai oliko silloin kun tämä tutkijaryhmä on siellä. Ja näkevät tutkasta, että jäähän putoaa, tai sinne putoaa jotain. Ja lähtevät tutkimaan sitten, ja tietysti pimeätä ja tuiskua ja kaikkea tämmöistä. Ja sen kirkkaan jään läpi näkevät sitten semmoisen ihmisen näköisen hahmon. Okei, totta vitussa nämä leikkaa sitten palasen siitä jäästä ja vievät sitten sinne tukikohtaan. Ja näähän rupeaa sitten sulattamaan sitä. No totta kai. Eikö niin? Näinhän se pitää tehdä. Ja tämähän on sitten aivan ylivoimainen näihin ihmisiin nähen ja eläimiin ja kaikkeen ja kasveihin ja mitä kaikkea siellä on. No, me nyt en ihan kokonaan spoilaa teitä. En kerro miten ne tappaa, mutta sen verran voi sanoa, että kyllä nämä loppujen lopuksi saa tapettua sen. Mitähän minä olin 13, ehkä veikkaan, kun tämän katoin. Meillä oli talot sille isä ja äiti asu tässä näin. Ja siellä oli telkkarit ja muut. Ja sitten oli semmoinen 15 metrin matka ovelta ovelle
kun meillä oli nuorisotalo, missä oli velipojat ja minä ja satunnaisesti sisko kanssa siellä asuu. Ja siellä oli askarteluhuoneet ja muut tämmöiset, mutta siis ei näillä ei ole mitään merkitystä. Mutta tää matka täältä vanhainkodista nuorisotaloon, 15 metriä, pimeässä, kesäyöllä kuitenkin, tai ehkä syysyö, se oli syksyä se oli. Voi juman keuta, että se oli siis niin 13 vanhana. Ja se tila, mikä siinä oli että hei, tää voi sattua niin kuin missä tahansa tää tämmönen, niin se oli tosi hyvin tehty se leffa. Eihän se vähän vertoja millekään nykyleffoille, jossa on videoefektejä käytetty niin älyttömän paljon, mutta tää oli sitä aikaa. 80-luvun taitteessa. 70-luvun lopulla. Veikkaan, että 76, 77. Ei silloin ollut mitään VFX eikä mitään videoefektejä. Silloin oli jännimmät asiat ne tehtiin psykologisesti. Ne kasvatettiin sitä jännitystä psykologisesti. Eikä niin kuin nyt nykyisin tehdä, että se kasvatetaan se jännitys sitten visuaalisesti. Nämä on enempi jäänyt mieleen, nämä psykologisesti kasvatetut asiat, leffat, tämmöiset, nämä Alfred Hitchcock esittää ja mitä näitä olikaan, niin no totta kai ne nyt on enempi jäänyt, koska ei sulla ollut muuta. Mutta nämä on niin kuin syvemmälle jäänyt mielikuviin, kun jotkut näitä visuaalisesti tehdyt en mä tiedä. Onhan ne hienoja katsoa. Onhan ne älyttömän hienoja katsoa, mutta joo. Paha mennä sanomaan. Mitähän me olin sanomassakaan. Ei sitäkään muista. Mutta ei siinäkään mitään. Nyt minä lähden ihan pian käymään tuossa ulkona ja Snookeriahan me ei tarvi enää seuraa, koska se on selvinnyt. Roni voitti. Eikä huomenna kello 21 on sitten loppuottelu. Siellä on Ronnie O'Sullivan vastaan Judd Trump. Ei Donald Trump, vaan Judd Trump. Voiko minun tekisi mieli kertoa teille viimeöinen uni, mutta en sitä kuitenkaan kerro, vaan ainakaan vielä. Muistuttakaa, jos haluatte, niin kuulla sitä unesta. Mutta nyt tällä hetkellä minä laitan teille tulemaan taas noita vanhoja filmejä. Siellä on
jonkinnäköistä sapuskan tekoa varmaan tai jotakin, en tiedä. Mutta katsotaan niitä vähän aikaa ja mie palaan kohta. Joo, nyt annetaan lihan marinoitua tässä nyt ainakin tunnin ajan ihan rauhassa ja sitten uuniin. Eikä näytäkin hyvältä. Kyllä näyttää. Se on jonkun aikaa nyt ollut tuolla uunissa ja laitoin mittarin. Näkyykö tuosta mittarista nyt mitään? Elikkä lämpöön koitan saada, nyt tää on Fahrenheitilla. Eli nyt se on 26 asteisena. 26 asteinen. Ja 79 asteeseen asti saa nousta. Se on huono katselukulma. Mut joo. Eikö takaisin uuniin, mittari taskuun. Ja tää on jännä peli, tää piippaa sitten kun ruoka on valmista. Tuon verran muuttui suunnitelmat, että en ihan tuonne well done asti halunnutkaan paistaa, vaan otinpa sen tuossa pikkusen ennen pois. Ja nyt tää saapi sitten muhia vielä omissa liemissään. Eihän tuota lientä kyllä jo tullut oikeastaan yhtään käytännössä. Ihan kuiva on tuo uuniastia. Mutta antaa tää nyt rauhassa hiipua. Otetaan tuo pois. Tämä pois. Pestään. Laitetaan tavarat järjestykseen ja päästään maistamaan sitten ehkä noin 15 minuutin päästä. Antaa sen verran aikaa vettäytyä tuon paistin tai fileen. Ai että. Vaan voin sanoa, että jo nyt, että varmasti se on hyvä. No niin, nytpä se on siinä levännyt jonkun aikaa. Niin otetaan tuosta vähän näköiselle, että minkä näköistä tää on. Joo. Kuivaa paistiahan se on. Kuivaa lihaa. Tuo on hyvä tuo grillimauste tähän. Käypi oikein mainiosti. Kuka tämmöistä kuivasta lihasta tykkää, niin kalkkuna on kyllä vallan mainiota. Mut mitä mie teen tästä nyt? Teen kastikkeen sille. Sitä en tähän videoon nyt enää laita. Ja kastikkeeseen sitten palasina, niin silloin ei tää näin kypsäksi paistaminen ei haittaa enää mitään. No kuivaa lihaa joka tapauksessa tuo kalkkuna ja paistapa sen, nyt tuli tuotakin vähän potkua. Oi, tuosta, mikä tuo on tuo Kajannesta. Pistääpäs pikkusen
sriracha-kastikkeella, minkälaiset tyypit se antaa tuolla. Noin, pikkunen juova sriracha. Oi, sehän käy hyvin. Kyllä. Joo. Ei ole lempilihaani kalkkuna. Mutta kyllähän tuota syöpi ihan hyvät mausteet, niin kyllä siitä saa ihan syötävääkin. Joo, esimerkiksi hyvillä hot chili sooseilla aivan valtavan hyvää apetta. Syökäähän työkin hyvin, ei kun bon appetit vaan kaikille ja kiitoksia kun jaksoit katsoa videon. Muista tehdä hyvää ruokaa tai ainakin muista tehdä ruokaa. Kyllä siitä hyvää tulee ja syötyä ne tulee. Tehkää ruokaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Heippa! On hyvä. Heippa! Hyvää ruokaa kannattaa aina tehdä. Jonet on sitä mieltä, koska minkäs meillä on tuo? Koska hyvä ruoka on hyvää. Ja miksi emme syötäisi hyvää ruokaa? Viestejä luetaan. Kun on mikki päällä, on hyvä. Mr. Vickera Kauppinen dissaa Ronnieta usein, joten aika raskas kuuntava itselle. Mieluummin kuuntelen lontoonkielistä selostusta. Siis eihän Kauppinen ole dissannut siis sehän pitää Ronnieta Jumalasta seuraavana. Ja siis niin kuin ylöspäin. Minun mielestä, siis näin minä olen asiat käsittänyt. Mutta hei, tästä ei oteta mitään kiistakapulaa. Kauppisen kanssa olen noin 10 vuotta takaperin käynyt pöydälle. Ihan ok jamppa livenen taitoa. On varmasti taitoa ja on... mutta ihan knoppikysymyksenä. Suomessa on yksi ainut snookerin ammattilainen. Kuka hän on? Tiedätkö sinä? Minä tiedän. Tämä voisi olla vaikka semmoisen Jonetsin papukajamerkin arvoinen asia. Eli jos tiedät, niin laitapas ihmeessä viestiä, että kuka on Suomen ainut snooker-ammattilainen. Kasipallossa ja muissa voi ollakin ammattilaisia, en tiedä itse asiassa, mutta snookerissa on vain yksi. Huomenna Trumppi-Kaira. Miten tämä meni? Mitä? Onko näin paljon tullut viestiä? Täällä on tullut tosi paljon viestiä. No. Tuossa. Trumppi-Kairaa 96. Sanoo Vili Peku. Trumpi voittaisi 96. Kaikella kunnioituksella mie on täysin eri mieltä. Mie veikkaan murskavoittoa
O'Sullivanille 9-3. Katsotaan miten käypi. Onko Jonetsilla paljonkin hohtoa veressä? Valitettavasti ei ole. Olisi kyllä hienoa, kun olisi semmoisia fiiliksiä. Arto Ronkainen, oma suosikki on Miseri, siinä olisi tyttöystävän materiaalia, okei. Ei siinä mitään. Hyvä Arto. Yksi lensi yli kämpensä on kyllä aika klassikko, aika julmat hoitometodit siinä, kyllä. Ja siis nyt puhutaan tämän saman pääosanäyttelijän leffoista, kuin mitä Hohtokin on. Kai Bergström, terve. Hän sanoi, että terve Jonet, uhrilampaat ratkaisuvaiheessa. Okei. Mikä siellä on määrätty tarkastettavaksi? Onko huomenna tällainen live-seuranta? Tänään ainakin löysin kanaville vasta Tunarijoen häviön jälkeen, niin jäi livet näkemättä snookeriosta. Onko näitä ollut ennenkin? Ei ole, siis eihän näitä voi, siis mie en voi livenä näyttää näitä. Mie voin kertoa teille tilanteita, mitä täällä tapahtuu, koska YouTube ei sitten hirveästi tykkää semmoista, että siellä olisi mitään muiden kanavien livejä. Näin se vaan menee. Ei ole huomenna varmaan live-seuranta. Eiköhän mie katso tuossa ihan sohvalla pötköttele ja kattele ja naatin. Sergei K. Uhrilampaat, niin onko pikkarit vai eikä ollut siinä jalkojen suoristelukohtaisen nykytiedon mukaan ei ollut pikkareita? En osaa sanoa. Hohto, eikö se tullut jo 70-luvun lopussa? Kyllä. Näin on vanha leffa. Ja niin kuin puhuin tuossa aikaisemmin näistä että siis aikaisemmin leffat, tämmöiset jännitysleffat, nimenomaan kasattiin sitä jännitystä sillä elokuvakerronnalla. Nykyisin kun leffat tehdään, niin ne tehdään kaikennäköisillä videoefekteillä, että se kerronta ehkä niin kuin jää taka-alalle. Ja minun mielestä se on aikamoinen sääli, koska ihmismieli, siis aivot on tehty semmoiset, että ne kyllä, ne on semmoiset, mitkä niin kuin, missä se elokuva myöskin tapahtuu omilta osiltaan. Eikä pelkästään niin kuin visuaalisena näytelmänä, mitä meille näytetään, vaan semmoisena, siis nykyleffossa ei ole mitään oikeastaan muuta kuin, että siellä on pakko olla se naisen ja miehen, toistaiseksi vielä naisen ja miehen välinen no paljonhan on leffoja, missä on miehen ja miehenkin, tai sitten naisen. Mutta kuitenkin semmoinen pariutumisrituaali siellä pitää tapahtua tavalla tai toisella, että siitä saadaan semmoinen syvä, luotoinen leffa. Aikaisemmin se tehtiin sillä jännityksen kasaamisella ja muulla tämmöisellä asialla. Minun mielestä on menty pikkusen tai aika paljonkin väärään suuntaan. Katsokaa vanhoja leffoja, niin tiedätte mitä minä tarkoitan.
The Shining Hohto on vuonna 80 ensi-iltana Stanley Kubrickin ohjaama kauhuelokuva. Se perustuu Stephen Kingin samannimiseen romaaniin. Eli 80 on Hohto saanut ensi-illan. Saatsika kännissä, sanoo Superkokki. Mutta aika ikävä olisi, että kun tässä on viiniä litkinyt illa, että ei olisi kännissä. Senkin Superkokki. Mutta niin kuin huomaat, vielä pystyn lukemaan. H. Kosola menee maate, hyvää yötä. Sergei K. Hohtoelokuvassa, miksi se kajahti niin hulluksi se ukko? Se Overlord Hotelli oli rakennettu Intianin hautausmaan päälle ja ne kironnut sen paikan Intianit. Joo, tämäkään ei ole niin kuin siinä leffassa ilmi, vaan sitten kun kirjan lukee. Loppuottelu alkaa jo kello 15, kiitos. Eli snookerin loppuottelu huomenna kello 15. Ronnie O'Sullivan ja Donald Trump vastakkain. Horsen toinen huoltomies tarjolla siinä baarissa, mikä oli perhettä vähän palokirveellä käsitellyt. Overlord Hotellissa ei ollut pisarakaan viinaa. Äijä oli niin kajahtanut, että se joi olematonta. Näinhän se oli. Ville-Pekko, mulla on ongelma. Läppäristä hajosi näyttö, joten käytän sitä yleensä USB:n avulla telkkariruudun kautta. Ei sinne mitään. Mr. Hooveri, saadaan niitä näyttöpaneita vaihdettua, mutta joku halpista. Itse varmaan, joo. Nyt ei ole tekniikka-osio tänään, niin me käydään aika äkkiä läpi. Ville-Pekko, katsoako illalla matsia isolta ruudulta ja tätä livenä pikkuruudulta kännyköstä vai toisinpäin? Joo, aivan. Tee hampurilaisen valmistusvideo. Olen tehnyt montakin jopa budjettipurkereitakin tehnyt. Kyllä minä teen ruokavideoita aina kun vaan sattuu sillä tavalla. Fiilis olemaan siihen videon tekoon. En minä rupea väkisin tekemään. Pitää olla se sisäinen palo, sisäinen tunne siihen, että kehtaa tehdä. Mulla oli tuohon jotain muutakin sanottavaa, mutta antapa olla. Ne Hohdon kaksostytöt oli itiksessä vähän aikaa sitten. Danny, haluatko leikkiä meidän kanssa? Jesus, oli klassinen kohtaus. Do you wanna play with us? On. Nää on. Joo. Täällä on tullut tosi paljon viestejä. Tosi paljon viestejä. Mullahan menee koko ilta näitä lukiessa. Tosi paljon viestejä. Kerro se uno, oliko naisia? Oli. Mulla on siis yleensäkin mie ihmettelen sitä, että kun sanotaan sitä, että se uni menee sykleissä, siis tällä tavalla näin, kun laittaa, että se menee sykleissä, että on se kevyen unen vaihe, jolloin ei nähdä unia, sitten mennään siihen syvään uneen, jolloin on se rapid eye
movement vaihe. Ja siellä nähtäisiin unia, mutta kun minä herään, kun me herään aina sillä tavalla, että me justisan näen unia. Useimmiten en muista niitä. Mutta nyt oli niin elävä uni taas, että se on jäänyt niin kuin tähän päivään pyörimään sitten mieleen. Ja hirveän jännä juttu tässä on se, että me on saman exhalan kanssa näissä unissa tosi paljon. En välttämättä sinun, jos sinä siellä katselet, vaan sen jonkun muun teistä. Siinä oli, me oltiin muutettu rivitaloon. Se oli semmoisella isolla törmällä se rivitalo. En ole semmoisella koskaan ollut. Tämä oli ihan niin kuin uusi paikka. Mutta sehän tässä jännä on unissa, että siellä pääsee niin kuin aivan erilaisiin uusiin paikkoihin. Hieno, siis tosi mukava oli se ympäristö. Siinä oli siitä ovesta, kun tultiin ulos, oli semmoinen iso ylöspäin nouseva niittypiha. Siis tosi iso piha. Semmoista niin kuin, ei mitään hienoksi jauhettua nurmea, vaan semmoinen niittypiha. Ja sitten seuraava näkymä, mitä me tulin, niin me tulin ulos sieltä talosta ja olikin lunta sitten semmoinen reilu puoli metriä. Siinä oli, me jouduin tekemään uraa, että pääsin autolle, joka oli siellä niityn ylälaidalla, kun parkkipaikat oli tässä niin kuin rivitalon alapuolella, mitkä oli tietysti aurattu, mutta auto oli jostain syystä siellä ylälaidassa ja sitten minun piti se auto saada sieltä sitten kaikkien hankien seasta vietyä sinne parkkipaikalle. Unet on käsittämättömiä. Mikä siinä oli niin kuin semmoinen syvin olemus siinä unessa oli se, että me halusin tehdä tämän kaiken. Me halusin raivata sen tien. Me halusin polkea läpi sen paksun hangen sen takia, koska välitin tästä naisesta. Ja itse asiassa yksi harvoista, tai siis ei harvoista, kyllä minä olen kaikista naisista välittänyt, jotka elämässäni on ollut, mutta se, että ei olla enää yhdessä, niin minua on ehkä niin kuin eniten harmittanut tämä kyseinen ihminen. En kerro sen enempää siitä, että kuka sen näistä oli, mutta enkä siitä, että minkä takia, mutta unet on hienoja. Ne on, siis vitsi, minä olisin vaikka aina siellä unimaailmassa syystä siitä, että siellä ei ole rajoja, ei rajoituksia, ei niin kuin mitään semmoista, mitä tässä maailmassa on. Siellä saa tehdä ihan mitä tahansa.
Kaikki on hyväksyttyä. Koska se kaikki rajoitus, mitä siellä tulee, niin ne tulee täältä. Ne on minun päässä tehtyjä. Jos minä en tee sinne rajoituksia, niin kaikki on hyväksyttyä. Ja se siinä on siis niin älyttömän hienoa unimaailmassa. Vitsi, mä olisin siellä oikeasti, mie mielellään jäisin sinne asumaan. Mutta on täälläkin oikeassa maailmassa, täällä on niin paljon hienoa tässä reaalimaailmassa, mistä vitusta me tiedät, että onko tämä se reaalimaailma vai onko tämä sitten se unimaailma, jossa me nähdään unia sitten unimaailmasta. Ei me tiedetä sitä. Eikä meidän välttämättä tarvikaan, että ehkä me joskus herätään sitten. Tai sitten ehkä minä herään. Ja huomaan, että kaikki työ ootte täällä ollut niin kuin unta. Minun unta. Mistä helvetistä näitä tietää näitä asioita? Tämä menisi hyvin siihen tiedeohjelmaan, mikä viime viikolla, ei kun taisi olla tällä viikolla, mutta kuitenkin. Katsotaanpa viestejä. On tullut muitakin. Sara Sieppi, 2019 Jones EOM chat-juoltaja. Minusta Sara Sieppi on uskomattoman hyvän näköinen nainen. Immonen Robin, tietty kyllä, Robin Hall. Robin Hall on tämä Suomen ainoa snooker-ammattilainen. Ron on Hiina ja Hiina nykyään, sanoisin Aki Kauppinen. Okei. Onko Pasanenkin snooker, sanotako sen pro? Niin en minäkään tiedä sitä. Nyt on asiaa, sanoo kuka sanoo, Rölli Panonen, spiraalikontenttia. Villepä, mutta kommentoiko Jones tänään snookeria livenä omalla kanavalla, kun otsikko antaa ymmärtää. Sitten voisi tahdota ruudulta katsoa ottelua hiljaisen, jos näin olisi. Valitettavasti mulla pätki niin paljon tuo lähetys tässä ruudulla, että en päässyt sitä ihan suorana kommentoimaan. Enkä nähnyt edes loppuratkaisua. Pahoittelen tilannetta. Onko otsikko clickbaitti? Jos otat sen siltä kannalta, niin se on clickbaitti, mutta tämä on Jonetsin live kuitenkin täällä. Ja kyllä te tiedätte, mitä Jonetsin live tarkoittaa. Se on kaikennäköistä. Upin striimi kaapattiin. Hieno homma. Mies, joka tiesi liikaa, hyvä leffa. Olen varmasti kahtanut, mutta en nyt äkkiä sanonut. Eli se on Hitchcockin. Kyllä on, ihan varmasti on kahtanut. Villepä kun on paskapojat sikseen ja faktat pöytään, monenko gramman pihvit isket hampparin ja kaukopaistat per puoli? Ja hampparilla en tarkoita hamppihousua. Okei. Jos mietin itse hampparin, niin 400 gramman paketista siitä tulee 4 pihviä, eli ne on 100 grammaa per pihvit. Jos tämä, siinä on 2 vaihtoehtoa. Siellä on joko naudanlihaa tai sitten nautasikkaa tai sikanauttaa, kumpi tahansa. Jos meillä pihvi on sikanauttaa, 100 gramman pihvi, niin mie teen siitä 100 gramman pihvistä tuolle minun
valurautapannulle, pienelle valurautapannulle sopivan pihvi. Eli se on tuommoinen melkein kämmenen kokoinen. Kohtalaisen iso. Eli se paksuus on semmoinen vajaa sentti. Sikanautaa minä paistan kypsäksi asti. En katso sitä aikaa, vaan minä haluan siitä niin oikeasti kypsän. Jolloin se on, mitä minä sanon, kuumalla pannulla reilu minuutti, 1,5 minuuttia per puoli, 1,5 minuuttia per puoli. Jos se on nautaa, sitä ei tarvi paistaa niin pitkään, koska nauta menee hirveän helposti sitten sitkeäksi, kun se paistetaan pitkään. Ja se ei tarvi muutenkaan sitä pitkää paistoa. Eli se on maks minuutti per puoli. Samankokoinen lättyrä, reilu kämmen, koska se kutistuu sitten kuitenkin siinä paiston aikaan. Joskus maustan pihvin jauhelihana, joskus maustan sen pintaan, ihan riippuu fiiliksestä. Onko siinä eroa? Eipä hirveästi. Ei siinä ole, siis en huomaa sitä eroa, että olenko maustanut pintaan vai olenko maustanut jauhelihana, mutta niin. Joo. Mitä se tuli? Itsellä 125 grammaa pihvi ja 2 minuuttia per puoli. Melko hyvä. Hyvä. Sen verran iso pihvi, että taikinhan jo menee 1 strutsin muna. Hieno homma. Huihaa ilkeä, kun uni jää kesken, jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Ymmärrän tosi hyvin. Mulla tänään tuli herätys Messengerin viestin muodossa kesken unia, ja siitä on siis niin tosi vaikea, kun oltiin kuitenkin jo yli 8 oli kello silloin, niin siitä on niin vaikea ruveta enää nukkumaan sitten että laitan kyllä terveiset sinne viestin lähettäjälle, ei varmaan lähetä ihan äsken. Ihan heti viestiä. Itse teen puolesta kello 20% nauttaa sen 4 pihviä ilman yhtään edes viiriäisen munaa. Itse pelaan biljardia. Hyvä. Tosi paljon hienoja viestejä tullut teiltä ja niitähän saa tulla lisää ja pitääkin tulla. Onko teillä nytten minkäännäköistä mieltä tästä asiasta, jos pistetään vielä 1 tai 2 piilokuvaa. Pistääkö 1 vai 2 piilokuvaa vai 0? Saatte päättää. Jonetsi käypi Röksändeerillä tässä välillä, niin sillä välin saatte kertoa, että montako piilokuvaa arvotusta vielä laitetaan ennen kuin lopetellaan tämä illan live. Kymmenen piilokuvaa just tuli. Ei mene läpi. 10 ei mene läpi. On niitä kyllä piilokuvia. Mulla on tuossa tarjolla varmaan 20, mutta ei mene 10 ei mene läpi. 1, 3 tai 5. 1, 3 tai 5.
Siinä on vaihtoehdot. Sori, ei kuulu äänet. Ei kuulu äänet, kun laitan nollille tuon. Minä tulin eilen. Soitin sinulle, kun tulit mieleen. Onko tää näitä Niin. Mutta hei, siellä on 10, 3 ja 5 tullut. Että työ nyt oikein lämpene näille asioille näköjään tänä iltana kunnolla. Istut mikin päällä. En istu, mulla mikki on tässä näin. Saako sen kuvaa? Tässä näin. Pannaan mikki kuvaan tuohon. Miten kauas se pitää laittaa? Tuohon. Pistää mikki kuvaan. Siinä on mikki. Hei, sulla on mikki kuvassa. Aha. Pistää tuon. Noin. En mä tiedä. Mie en valitettavasti tänään kerinyt, mulla oli niin paljon kaikennäköistä muuta tekemistä tuossa, niin en kerinyt tehdä niitä piilokuvakisa videoita, mistä itse asiassa porukat tykkäs
paljon enempi kuin näistä pelkistä piilokuvista. Mutta otetaan nyt 2. Otetaan kaksi. Ja nämä on oikeasti nyt menee sillä tavalla, että nämä tehdään näillä reijillä, nämä piilokuvat, koska mulla ei ole niitä videoita. Nyt tähän näyttää, eli pistetään, mitäs tuo tekee tuolla, tuo reikä? Ei se pidä olla siellä. Pistetään pois. Pistetään reikä pois. Noin. Mutta se, että miten, no, ei siinä mitään. Työkin saisi olla enempi mukana näissä hommissa, kuin mitä olette ollut tänään. Vähän, me on pakko pistää nyt pikkusen teillekin semmoista mietintää, että kun työ tuutta tänne kanavalle, niin tulkaa oikealla asenteella. On teillä ehkä asennetta, mutta vähän enempi semmoista, vielä enempi semmoista yhteisöllisyyttä tähän. Otetaan tuolta piilokuvaa nyt. Nyt me otan semmoisen piilokuvan, että minä en tietäisi tätä. Enkä me usko, että tätä tietäisi teistäkään, tai että tietää, perkele. No emme usko, että työ tiedätte tuostakaan. Otetaanpa tälleensä näin. Voi jumalauta. Aina pitäisi muistaa, että tämä pitää tehdä toisessa tilassa ja kuka ties? Äiti ämmä. Ei oo. Toni Björk. Soli Siiri Rantanen. Soli muuten Siiri Rantanen tämä äitee tässä, joka oli kuvassa. Nyt me otan nyt me teen tää oikein tää homma. Otan uuden piilokuvan. Enkä muuta ota tuota samaa, vaikka tää tarjoaa samaa. Peruuta siitä. Piilokuvaa. Selaa. Suorissa lähetyksissä voi sattua tämmöstäkin. Ei, siis miksi tuo tulee tuohonkin? Ei se tullut sinne. Siis näkyykö se? Sepä oli taas viuhannus. Siis eihän se saa tulla kuin tähän näin. Selaa. Täältä otetaan tämä kuva. Ok. Siis miksi se tulee tähänkin? Mutta ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Että te tiedätte tää henkilö kuitenkaan. Mutta siis miksi se tulee tuohon näkyvään osaan kanssa? Koska eihän se pitäisi olla edes mahdollista tässä. Tässä ennen kuin nyt kun mie häivytän tämän kuvan tuonne. Neil Hardwick. Ei oo Neil.
Ei ole Neil Hardwick. Mutta siis... Kun ei se... Ei se olisi saanut tulla tuohon... Sen takia tässä OBS:ssä on tämmönen tila, tämmönen kuin studiotila. Että on vasen puoli ja oikea puoli. Saanko minä sen näytettyä teille? En minä saa näytettyä sitä teille. Mutta siis tämä vasen puoli on se, missä minä teen, mitä minä tahansa teenkin tässä OBS:n näytölle tulevassa, siis streamin näytölle tulevassa, niin minä voin tehdä siinä ihan mitä tahansa. Ja sitten vasta kun minä laitan sen näkyviin, niin se pitäisi tulla teidän näkyviin. Ja nyt se tuli heti näkyviin. Mutta ei oo Neil Hardwick. Vaikka hieno mies on Neilkin. Viiksistä luulin Kariksi, Teuvo Hakkarainen. Siis tosi hienoa, että te olette tunnistanut. Minä otin tästä henkilöstä semmoisen kuvan, että minä en olisi välttämättä tunnistanut sitä ja olin kyllä ihan oikeassa. John Lennon arskat päässä Jan Vapaavuorella. Tätä minä ootinkin, että tulee semmoisia ihan kunnon arvauksia. 2 konetta pauhaa ja toi 1 jumittaa. Hieno homma. Pistetään 5 ruutua auki. Siis... No, okei. 5 ruutua tuli välittömästi tuonnekin, kun ne ei pitäisi tulla kuin tähän esikatseluun ja nyt tuli suoraan tuonne ohjelmaan. Mikä tässä on vialla? Täytyy miettiä. Ville Peku sanoo Keijo Keke Ruusperi. Ilkka Vainio farkkupaidassa. Kyllä me on pakko hyväksyä jompikumpi noista. Kummanko me hyväksy? Jompikumpi on hyväksyttävä. Keijo Keke Ruusperi tai Ilkka Vainio farkkupaidassa. Onko tuo Ilkka Vainio farkkupaidassa? Onko tuo Keijo Keke Ruuspari lihaatiskin myyjä? Saatanan romat lasit anyway. No minun mielestä itse asiassa ei ole. Mulla on ollut samanlaiset tuommoiset kantikkaat reipanit, josta minä tykkäsin ihan älyttömästi. Olipa te saatanan kalliit silloin aikanaan, mutta silloin oli rahakin. Kari Tapio viimeisillään raskaana. Ja kyllä se on Keke Ruusperi. Kekestäkin oli helvetin hankala löytää semmonen kuva, mikä nyt ei heti olisi tunnistettavissa, mutta kyllä te olette semmoista porukkaa, täytyy sanoa, että älyttömän vaikea ehti kuvaa, mitä te ette tietäisi. Kari Tapio oli paras, in my opinion. In my opinion.
Katsotaanpas miten käypi seuraavan kuvan, kun kyllähän me vielä otan yhden kuvan, mutta minkä kokoinen se on ja paljastuuko se välittömästi, sitä me en tiedä. Me pistän nuo reijät tuohon jo valmiiksi. No on parempi se toinen versio, kyllä. Mutta kun valitettavasti en tänään ehtinyt tehdä niitä videopätkiä, koska minun pitää ne tehdä. Minun pitää tehdä se minuutin pätkä ja siinä niin kuin siirtää sitä kameran kuvaa sitten sen mukaan mitä paljastuu. Sortsi vaan. Tää on, siis minä on kanssa minä on täysin samaa mieltä. Tää on tylsä keino tehdä tätä mutta kun tällä hetkellä tää on nyt ainut keino. Aha, ja Kimpe tuli kanavalle tuonne ootko Kimpe kuulolla? On vielä ainakin sanoo moi, tulehan mukaan tänne. Pistetään vielä yksi piilokuva, jos tää nyt yhtään onnistuu. Kun minun pitää tuosta ottaa no tää, siis mulla on mennyt suurin piirtein kaikki väärin tänä iltana, mitä vaan voi mennä, mutta ei kai tässä nyt pitää ottaa täältä mitä meidän pitää ottaa? Piilokuvakisa. Anteeksi täältä. Mun pitää ottaa täältä piilokuvaa. Ja sitten selaa. Ja sitten täältä valita se piilokuva. Ottaa vaikka tuolta. Avaa. Ok. Sitten me pikkusen tätä levitän tänne. Näin. Nyt ette päässyt näkemään. Ja häivytä tuo. Ahaa. Nyt mulla on piilokuva siellä ja taas ollaan henkilössä kiinni, eli kuka on kuvassa. Koittakeepa arvata. Saako oikeasta arvostaa jonkun palkinnon, kuten Kätelän Jonetsi ja Joensuun joulumarkkinoilla? Jonetsia saa Kätelän joulumarkkinoilla ilman, että se olisi mikä palkinto. Niin kuin ruudusta pystyt lukemaan, niin kun arvaat ensimmäisenä oikein, laita mailia Jonetsille jonets.fin@gmail.com paluupostissa mailissa saat sitten Jonetsin papukajamerkin. Ei tarvii laittaa osoitetietoja eikä muita, ne ei tule muuta kuin sähköpostissa nämä tiedot. Mut. Kukas nyt on kuvassa? Jettero Tull oli kova kyllä. Tiina Lymiä vähän kattelin tuossa, kun tein näitä aika murakan näköinen muijasekki.
Päivi Räsänen, ei oo. Snookeria, kun se suraat, on seurannut snookeria. Kaari Utrio ei oo. Hieno arvaus. Tämä on nainen, eikö olekin? Onko? Mitäs? Mie nyt teille antamaan sen kummemmin näitä. Nyt toimii 1 000 000 ikkunaa auki. Ahaa, onko minun kanavalla on? Ei oo minun kanavalla. Saattaa olla täällä. No, mutta en mie rupea teille antamaan vinkkejä tässä ihan liian fiksuja näihin asioihin näköjään. Ei oo Kaari Utrio, enkä osaa sanoa, että onko nainen, mutta onko tää Paavo Väyrynen, kun on silmät noin niinku itään ja länteen? Oletitko juuri sukupuolen? Minä en ole olettanut mitään. Mie satun tietämään, kuka on kyseessä. Minä on ainut tällä hetkellä, joka tietää. Kalkkuna Gamer, tulin tänne katsomaan snookeria, iltaa vähän, mutta missä se snookeri on? Snookeri on mennyt jo ja huomeniltana on sitten tiedossa Northern Ireland Open turnauksen päätösottelu ja siellä on Ronnie O'Sullivan ja Donald Trump vastakkain. Valitettavasti kun niitä ei pysty näyttämään täällä kun YouTube vittuilee sitten, että siellä tulee jonkinnäköisiä ongelmia tästä kaikennäköisistä asioista, niin täällä vaan keskustellaan näistä asioista. Mutta hienoa, että löysit kanavalle. Yes. Tää on Suomen paras live-kanava, mitä YouTubesta löytyy. Tai ainakin tulevan vuoden lopulla pystytään sanomaan, että tää on Suomen paras live-kanava. Vainiola ei oo Tanja Karpela. Tanja Karpelaakin mietin, että laitan, mutta ajattelin, että kukaan ei tiedä Tanja Karpelaa. Mutta näköjään tiedettäisiin. Kauanko live kestää vielä? Live kestää vielä yhden piilokuvan verran. En osaa sanoa, onko nainen. Aika hyvä. Urpilainen ei oo. Ei oo. Mutta lisätään taas reilusti reikiä. Pistetään 6 reikää. Tästä pitäisi alkaa jo tietää. Vilpeku yli 35-vuotiaan nainen silmärypystä päätellen. Aika tarkasti on katsottu. Jöpötin, moro Jones, miten menee? Kyllä menee hyvin, sanoi jääkaappikauppias. Olisiko se Chad Trump kuitenkin? Ei oo. Donald se on, ei oo Donaldkaan. Piste. Lenita Toivakka, Kirvesniemi, ML. Eli Kirvesniemi Marja-Liisa, niinkö? Onko? Onko se Kirvesniemi Marja-Liisa? Siis tämä henkilökö täällä. Tää toimii nyt täysin väärin mulla tää koko perskeleen systeemi tässä. Onko tuo Marja-Liisa Kirvesniemi? 300780 papa mulle maili ja niin kuin tuossa ruudussa lukee, niin siellä tulee
vastapostissa sitten papukaijamerkki joskus huomenna, kunhan me heräilen ja joskus en minä tiedä. On ja se snooker-pelaa on Chad A. Donald. Chad Trump. Ai sanonko minä Donald Trump? Chad Trump. Chad Trump. Donald Trump. Snooker-pelaaja. Ai, ei tule mitään. Miksi mulla toimii väärin tää OBS-studio? Siis pistetäänpäs tämä nyt taas ruudut pienelle tuosta, eli 2 reikkää. 2 pitää nyt kuitenkin olla. Sitten kun me otan tämän kuvan täältä, piilokuvan, niin se pitäisi tulla vaan tähän minun esikatselukuvaan. Täältä kun me otan näin. Avaan. Niin nyt se näkyy jo tuossa ohjelmapuolella. Miksi vitussa se sen tekee? Kun ei se pitäisi tehdä sitä. Mutta kukapa on kuvassa. Nyt on taas edelleen mennä sinne, että kuka on kuvassa, koska minä haluan säästää ne vielä paremmat siihen, että kuka kautta mikä, että minä teen niistä videot, kun se on niin pirun paljon parempi ja mukavampi. Älä vielä lopettele. Erno, terve. Olen niin kiltti. Batman, Bruce Willis, Bruce Lee, Madonna, Mika Salo. Mika Salo. Mistä se nyt Mika Salon saapi tuo? No on se. Siis voisi olla Mika Salo. Mutta ei ole kyllä kuitenkaan, ei ole Mika Salo. Hienot rillit, Lady Gaga. Poikittain. Jaakko pitkittäin minun mielestä on pitkittäin kyllä. Snooker on loppunut jo. Se loppui 11. Ja Donald. Chad Trump. Taas mie kotin sen Donald Trump. Chad Trump voitti eränsä ja huomenna pelaa sitten vastaan Ronnie O'Sullivan. Kello 15 taitaa olla se matsi, mutta se ei tule tässä meidän lähetyksessä sitten heijastaa erillistä jotain. Nyt kyllä tarkasti katsottava. Hieno homma. Vahattu munakoiso. Minttu Vesala. Vahattu munakoiso. Ei oo. Ei oo. Vois olla. Vladimir Putin. Vois muuten olla. Se on kanssa semmonen äijä, josta ei niinku ihan, ei me tätä tarvii nyt. Mistä ei niinku saa heti selvää, että mikä se on. Mitä tuo ja laittaa sieltä, pannaan 5 reikää. Avataan nyt reilusti, koska emme voi avata näin paljon. Eikö, siis pakkohan me avata, kun me on avannut jo. Juha Laitila, se imitaattori. Jouni Peltonen. Ei oo. Hieno arvaus. Sakari Kuosmanen. Ei oo Sakarikaan.
Tää on kompa, joku track artist. Niin se Sauli. Sale. Siellä tuli jo niin se Sauli. Sale, niin vähän myöhässä. Ville Peku. Track, et voittanut. Sauli Niinistö. Ja kun avataan näillä reillä, niin työ arvatte ihan liian aikaisin. Salehan se on Sale. Se on ihan Sale, että se on Sale. Kun mulla olisi 33 reikää täällä mahdollista, niin työ onnettomat arvatta sitten 5 reiästä nää. Tää ei ole yhtä hauska kuin se, että ne tehdään videoina. Joo. Se on muuten Sale, että mie teen tästä lähtien pelkästään niitä videoita. Se on Sale-homma. Tai sitten, miten niin vitun vaan, niin älyttömän vaikeita kuvia, että työtte pystyttiin. No, otetaanpa yksi semmonen tää on viimeinen tälle iltaan. Otetaan yksi niin vaikea kuva, että siis näistä reistä työtte tulee arvaamaan sitä ennen kuin villiveikkaus, että 20 reikää pitää olla. Niin otetaan nyt yksi semmoinen vielä tähän. Ja sitten me on käsitelty tää homma. Kuka kautta mikä on kuvassa? Ja nyt pitää tulla semmonen siis ihan oikea vastaus, eli tää pitää olla täsmällinen vastaus. On hienoa, että on valveutuneita ihmisiä. Sitä en paheksu. Eläkää ottako itteenne kukkaan. Mutta kun minusta olisi, siis ymmärrätte sen, että kun näitä tekee tämmösiä, kun minä käytän aikaa siihen, että minä käytän enempi aikaa siihen kuvan hakemiseen, kuin mitä työ käytätte sitten siihen kuvan arvotuksen keksimiseen, niin kyllä se tuntuu turhauttavalta. Brezhnev, sama, mikä se rehu oli viime kerralla, en muista semmoista. Siis ihmisestä kysekö, Lalli Partanen, Karvanabat, tää on siis kysymys, että niin kuin tuossa ylhäällä lukee, kuka kautta mikä on kuvassa. En anna mitään vihjeitä nyt tänne. Vappupalle ei ole, Nielu ei ole, Jonsson Beboppi ei ole, Sätkiminen ei ole, Crystal Snow, Yök ei ole, Kirill Papitsin ei ole, Hassisen kone ymmärretään ja arvostetaan. Hassisen kone on comebackillä. Onko se tänään just? Tänäänkö se on siellä keikkaa heittämässä? Tarjolla tänään Hassisen kone. Mikä on kovin koneista, mikä... Miten se jatkuu? Auton takavalo ei ole. Näyttää joltain punaiselta valolta. Hyvähän nämä kuvat ollut ja sopivat. Hyviähän nämä kuvat oli ja sopivan vaikeita. No ei ole ollut sopivan vaikeita minun mielestä, koska nämä on niin nopeasti osattu selvittää.
Tuomio pitää laittaa tuosta vielä noin. Noin. Iltaa käpätsy. Ei oo klamydia. Husuun takistettu asiakas. Hassisin kone. Oliko se ensi kesänä vasta? Okei, joo, saattaa olla. Emme ole varma näistä asioista, mutta Jonetsen pöllyövä kiljumuki ei oo. Möi loppuu alle minuutissa, kyllä, niin taas mennä aika nopeasti. Nopeasti keikat. Sanni, Vesta, Kaija K, Apeksen torni. Siis näin pitää asiat tehdäkin, että jumalauta, silloin kun on drive päällä, niin silloin kirjoitetaan ja silloin etsitään niitä vastauksia, koska kakkossijasta ei saa yhtään mitään. Voittaja pelkästään ratkaisee. Nyt on oikeata asennetta siellä Vilipekulla. Valkoiset viivat ympärillä. Tim Sparv tarjoamassa minttua. Piikki auki. Okei. Koska minä haluan pitää tämän vaikeana, niin. Avaamme yhden luukun enempi, eli 3 luukua. Noin. Tästä pitäisi tietää ja tietäjät tietää ihan varmasti. Diskopallo, Riemukaari, Pate Mustajärvi, Pekka Puupää. Hyviä arvauksia kaikki. Tietäjät tietää tästä ja vittu kun tekis mieli antaa vähän vinkkejä teille, mutta kun en anna kun työ peittää minua niin halpamaisena näissä edellisissä, että 3 reiästä jo arvaatta, niin nyt ette muuten arvaa. Punainen liikennevalo. Ei oo tulipallo. Ei oo Mika Halvari. Mie tiedän, että mie saan käydä ihan rauhassa röökillä tässä ja työ saattaa arvata. Me aukasen vielä teille ennen kuin lähden röyhtä, että ennen kuin lähden tupakalle, niin me aukasen vielä yhden luukun tuosta. Ja muistakaa, että tässä pitää tulla täsmällinen arvaus, tai siis tieto, ennen kuin se hyväksytään. Onhan se punainen, onhan se joku valo. Nämä tämmöiset on siellä tullut, mutta eihän nämä nyt ole niin kuin avaruuteen liittyvä Jukka-pojan poika. Tietäjä arvaa. Kuulu jälkimmäisiä, mutta arvajatkin saattaa arvata joskus ihan oikein. Toni Halmeen maissipaska. Sun puheet johtaa harhaan, hyvä Jonet. Ehkä se on tarkoituksellista. Hyvä huihai. Tuomari Nurmio. Klamodian vesku. Nenäpäivän nenää. Ja lopuille ei kerro. Tehikö se Otto? Tehikö se Otto? Aukaisinko me vielä tuolta ruudun ennen tupakalle lähtöä vai tupakan lähdötä tultua? Erja Lyytinen Ruissokissa 86. Ei ole 86, kyllä Erja Lyytinen ollut Ruissokissa. Mutta Erja Lyytinen on kyllä siis, voi hyvänä aika, pojat ja tytöt, niin melkein yhtä hyvää kuin no
Jääkö sanoa? Hiihtopipo. Hiihtopipo. Vois muuten ollakin. Laavalamppu. Sekin voisi olla. Nyt kiitos. Carlos Santana. Tiedättekö te, mulla on nyt jo voittajafiilis. Nyt löytyi semmonen asia, jota ei, että ihan heti tiedäkään. Minä aukasen 2 tuolta ja välittömästi kun minä aukasen, niin minä lähden käymään Röksendaalilla ja minä tiedän, että työtä on vieläkään tiennyt, joo, ette tiedä. Ette tiedä sitä oikeaa vastausta. Mie voisin ruveta jo arvaamaan tässä vaiheessa, mutta me on sen verran vanhemman ikäpolven ihmisiä kuin työ, että olkoon se semmoisena vinkkinä. 1 ylähammas suussa, Bangkokin valot sisäelin, sinuit seisoo päässä mununainen perna. Mikään ei ole oikein. Kaikki on väärin. Halo. Tupakalla tässä on. Kuulen kyllä. Kuuleeko sinne? Kuuluu. Hienoa. Meillä on mysteerihenkilö taas takaisin lähetyksessä. Mitä? Olenko mitä lähetyksessä? Kyllä siellä on joku mysteerihenkilö nyt lähetyksessä. Aivan. Itsehän olen täällä tupakoimassa juurikin. Ajattelin jotain sellaista, että radiolähetyksen tulossa. Kuinka usein sinä tupakoit? Tupakoit sinä onnella. Mitä ajattelit? Onko tupakointi sinulle ongelma? I'm back, olen selkä. Ei lähetä tuohon linjalle ollenkaan. Ei lähdetä. Mutta nyt on täällä on edelleen tämmönen mysteerikuva myöskin ja täällä on hyviä arvauksia tullut tosi paljon. Ei ottanut yhtään Siltsujari, Sillanpää Juha Merimaa, 3 gemmiä, metaa, kotiin kuljetettuna. Antoi vihjeen hänen ikäpolvensa jotenkin liittyen. Joo, niin annoin. Näetkö sinä tuon Viktor Kalporek ei ole, Iso D ei ole. Dosin vihjeitä tippu, joulupukki ei pukki.
Hedelmähöystö, hoito. Hienoja arvailuita kaikki. Mitenkä, siis onko sulla vielä live-lähetys päällä siellä? Menee, mutta mä oon just lopettelemassa. Sä olet vielä tossa, ettei se nyt varmaan. Mutta siinä oli muutama, se oli siinä. Ei me sinua kuunnella, mutta tällaisia testejä tässä tehtiin. Joo. Ja muutama pieni. Nyt tässä mä näen tätä kuvaa näen tässä. No niin. Joo. Joko osaat mysteerihenkilö sanoa, että mitä kautta kuka on kuvassa? Sale taas, senkin likainen kokkare. Mulla oli, Sale oli jo yhdessä kuvassa, niin siellä jo ruvetaan minua likaiseksi kokkareksi sanomaan, että olisin Saleen laittanut uudelleen kuvaa, mutta ei oo. Mä lähtin veikkaamaan tässä, että se joku punainen pappula, joku nenäpäivä liittyy, joku Pelle Hermanni tai joku tämmöinen. Joku siitä kiiltää jostain palloa. Ja sullekin tiedoksi nyt, että tähän tarvitaan täsmällinen vastaus. Joo. Mutta se, että jos täsmä sanat sellaisia joo. Niin kuin tosiaan Hoi. siitä aikaisemmin. Niin. Tai tolleen noin. Niin se on vähän hankala, koska se pitäisi olla kuitenkin sit sellainen, että siinä vaiheessa kun se alkaa paljastua, ettei tarvii osata arvata. Mut niin kuin sanottu, sä pelaat omilla säännöillä. Joo, ja siis nyt on useamman käynyt jo läpi, ja kun 2 ja 3 ruudusta arvataan, niin mie tiesin tämän, että tää on vaikea. Tää on vaikea, koska tää on tämän illan viimeinen. Okei. Niin mie halusin semmosen tosi vaikean tämän illan viimeiseksi, ja tää pitää oikeasti olla täsmällinen vastaus tähän, koska tälle on nimi tälle, mikä tuossa on ruudussa. Ja jos sä tiedät sen mysteerihenkilö, tuolla kysytään että kuka mysteerihenkilö on, mutta antaa mysteerihenkilö olla vielä mysteerinä, eiks niin? Nimenomaan. Niin täällä on tullut, siis kun näitä vastauksia tulee niin älyttömän paljon täällä emme mennä keritäkään. Se pelaaja Snookerista ei oo, Kynttilä ei oo, Halvinkurpitsa ei oo, Ilkka Alanko ei oo, tuleva voittaja, otapa nyt, ei oo. Joku pallohan toi nyt on tossa. Aromen pesä ei oo, TikTokin Mimmu ei oo, Pumas Vede ei oo. Mie aukasen nyt, missäs me ollaan? Me ollaan 5 ruudussa. Joo. Niin me pistän 10 ruutua auki. Joo. 10 tai reikää auki. Noin. Tän pitääkin olla vaikea, koska Okei, mutta mä lähden tästä ihan kohta. Mulla on juomat loppu ja mulla on kaikki loppu ja mulla tulee tuperapit vielä tästä illasta. mulle ei tuu tuperapinat tästä illasta. No, tuolla tuli niin vihasta kommenttia. Tuli tossa jo. Mistä tuli? Mistä? Koto. Niin kuin mä sanoin sulle, että mä kaivan verta nenästä. Tuossa alkuilusta. No voi. Kaivan verta nenästä ja Joo. No ei se ei liity kyllä tähän mitenkään. No
näin minäkin käsitin, että se ei liittynyt. Mutta Se on tässä on vähän muuta juttu. Ja nyt on tässä hei, joo, ilman muuta. Ja mysteerihenkilö, saanko kuitenkin antaa semmoiset henkiset tsempit sulle, että ei kaikki ei kuitenkaan ole sinun vikaa. Ei ole, mutta... Suurin osa tietysti, niin kuin ymmärrät, mutta kaikki ei ole sinun vikaa. Kyllä, mutta heidän ajatukset on... Sano, että näyttää naamassa. Sanovat täältä, että mysteerihenkilön pitäisi näyttää naamassa. Mysteerihenkilö ei ole nyt mahdollisuutta tähän nyt. Kerrotaanko, mistä mysteerihenkilön voi tavata? Ei kerrota. Ei kerrota. No, okei. Niin. Seuraavassa sun lähetyksessä paljastetaan, kuka oli edellisen lähetyksen mysteerihenkilö. Tai sitten sitä seuraavassa. Tai sitten seuraavassa. Nyt saadaan vähän sitoutettua. Se on se niinku se. Ei ole minun tapaista toimintaa tämä, mutta kun mysteerihenkilö haluaa näin, niin sitä nyt ei yksinkertaisesti vaan kerrota tässä. Mutta hei, arvataanko nyt mysteerihenkilöä kanssa? Täällä kysytään. Ei lähetä siihen arvailuun nytten. Siitä ei saa, papukajamerkkiä ei ole tulossa, jos mysteerihenkilön saattaisi joku arvatakin. Voi olla, että antaa kun se jotain apuja vähän, jos joku haluaa arvata. Mutta se voi sanoa, että ei ole politiikassa. Saattaa olla, että jos asuu tietyllä alueella Suomessa, niin sanotaan, mä voin sanoa, että mä olen tavannut, no jos se nyt kymmeniä tuhansia, niin tuhansia ihmisiä on kuitenkin tavannut tekemisissä. Joskus tässä jossain vaiheessa, jossain tekemisissä on oltu, voin sanoa, että asiakaskontakteja on kymmeniä tuhansia. Joo. Tällainen, mutta no, ei kerrota sen enempää. Ihan varmasti on. Mutta annapas minä kerron täällä, mitä on tullut viestiä tänne. Olisiko tuo joku auton jarrovalo tai sitten joulukuusen punainen koriste? Ei oo. Terminaattorin silmä voisi myös olla. Voisi olla, mutta ei oo. Vanhasta Jokelasta vuonna 2007. Voisi olla, mutta ei oo. HAL 9000. Politiikasta. Me kuullaan jotain sun vihjeestä, taustahenkilö. The Space Odyssey leffan HAL 9000. Alkaako nyt olla jo jotain semmoista, että ihmiset saattaisi tietääkin jotain? HAL 9000. Voisiko se olla? Joo, älä vielä lähde. Paljastetaan kuvaa tuosta. No joo, älä vielä kerralla paljasta. No pakko se on paljasta, koska siellä on tullut jo 2 oikeaa vastausta. Ai tää on just töitä, että sä et voi sitten... No, sinähän itse sanoit, että ei saa kiusata enää sen jälkeen, mutta, mutta siis pakko on paljastaa. Noin, siis kun tuli ihan täsmälleen oikein, että HAL 9000. No. Ja tää on siitä leffasta Space Odyssey. Tykkää tästä, että jos niin joku vastaa oikein, niin vielä se niin et myönnä sitä, että oli oikein siellä vaan kiusaa niin ihmisiä sitten. Mutta se on sun tapas toimia. Mie tästä nyt tykkää ja mie poistun tällä puolella tästä. Heippa ja jatketaan huomenna. Moikka! Jatketaan. Kiitoksia seurasta. Mysteerihenkilö. Arvutellaanko vielä, kuka se mysteerihenkilö oli tuossa? Voihan sitä arvutella, mutta mulla ei ole lupa
mennä paljastamaan sitä, eli aina voidaan arvotella, mutta. Mie en pysty sanomaan siihen oikeasti juuta enkä jaata. Mut hei! Arvasiko joku, laitanko me kiinni tuosta? Laitaan me kiinni. Arvasiko joku oikeasti nyt sitten, että perkele. Tuo pitää ottaa tuosta ja avata. Arvasiko joku oikeasti nytten riittävän ajoissa, ennen kuin oli kaikki toivo menetetty, niin että tää on HAL 9000. Kuka arvasi ekana? S.J. Rinne. Mutta eikö ollut vaikea? Eikö ollut, siis minun mielestä tää oli semmonen, sanot, että semmonen riittävän vaikea. Oliko? Oli se. Mitä täällä on muuta tullut vastauksia? Ernokin arvasi, että avausseikkailu 2001 tietokone, joka osaa lukea huulilta. Joo, mutta tuo ei olisi riittänyt, vaan piti nimenomaan tietää tuo HAL 9000, ja se tuli ekana tuolta. Pyllynreikä. A.V. Yrjänä. Mitä siellä on? Ensin luulin joulukynttiläksi. Kuulosti Pynnöseltä. Ei ole Pynnönen ei ollut tässä lähetyksessä mukana. Onnea voittajalle. Kimpese oli. Joo, mutta siitä ei onneksi kisattu. Mysteerihenkilö kuulostaa aika agrolta. Mikä on agro? Voiko selvittää? Mutta sen verran voi sanoa, että mysteerihenkilö on yksi minun äärimmäisen harvoista ystävistä. Onko henkivakuutus kunnossa? En tiedä, keneltä kysytään. Epistä. Vielä yksi iltapala ajaksi. Tuo oli esimerkiksi sen sopiva. Eikö ollutkin? Ei ne saa olla liian helppoja kuitenkaan. Heterolle tosi hankala, ellei mahdoton. Heterolle tosi hankala. No jopas oli. Vielä yksi oli ihan utopiaa. Laitoin mailia, jonne kiitoksia. Ja laitan takaisinpäin mailia heti kun tuossa huomenna joskus sitten, tai ylihuomenna heräilen, milloinkaan heräilen. S.J. Rinne, kiitos, Jahnukainen. Jahnukainen, terve. Laittaa onnea voittajalle. We want more, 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 we want more. You're not gonna get any more. Kyllä tää oli tässä. No, hyvä on. Pakkohan se on, jumalauta. Yksi vielä. Laittaa ensin
Mitä minun pitää tehdä ensin? Minun pitää ensin laittaa reijät kiinni, eiks niin? Nämä on sitä hienompia nämä jutut, mitä enempi alkoholia on veressä. Noin, mutta nyt mulla on reijät kiinni. Ja reijät on niin kuin koko tuon kokoisia. Nyt mie laitan täältä sitten piilokuvan esille. Tää oli tää Halla. Vitsi, tuo oli hieno. Ja minusta tuo leffa, mikä on 2001 Space Odyssey, älyttömän hieno leffa. Se on siis niin kerta kerralta, mitä sen katsoo, niin siitä vaan niin kuin siitä pienieleisestä leffasta, siitä vaan saa aina enempi ja enempi. Pääsee niin kuin enempi mukaan siihen. Kattokaa, jos et ole kuka kattonut sitä, niin on kyllä semmonen leffa, että Jonet suosittelee. Jaha, minkäs minä otan täältä? Minä ottaisin mielellään uudestaan tuo HAL 9000. Mutta kun työ arvaisitte sen välittömästi heti. Hei! Eikö tuo on semmonen, että se on pakko ottaa sitten leffana. Otetaan tämä. Koska minä toivon, että tää on kanssa niin kuin että tää on kanssa niin kuin osittain vaikea. Mutta me veikkaan, että 4 ruutua, niin työ tiedetään. Hei, Jone, sä oot ihana, sanoo Erna. Niin onkin, joo. Tänne kyllä itse rauhoittaa tältä ilta ja kattelee syrjistystalleen tytön uimista haiden seassa bikinissä. No siinähän se on parasta rauhoittamista, just tuomon. Joo, Meiju Suvas, ei oo. Tää on oikeasti hauska konsepti ja ei tarvitse kukaan muu suomalainen striimaaja tehdä tämmöstä. SJ Rinne. Mulla on tarkoitus tehdä kaikkea uutta tänne, siis kaikkea semmoista, mitä kukaan ei ole tehnyt. Tää on yksi niistä asioista. Ja tulevan vuoden 2020 lopulla, niin mulla on tarkoitus olla se striimaaja, josta YouTubessa puhutaan. Suomen paras striimaaja. Koska siis, nämä on alkusoittoa nämä tämmöiset. Mutta totta kai näitä tulee olemaan sitten jatkossakin, kun nämä on osoittautunut hyviksi. Ja mulla on tarkoitus kehittää tätä striimausta sitten siihen pisteeseen, että kukaan ei ole tehnyt sitä vielä koskaan ikinä. Koska mie on nyt saanut tämän ympäristön semmoisen, että mulla on mahdollisuus. Niin miksi en? Muistakaa äänestää sitten, jos tulee joskus semmoinen äänestys, että kuka on Suomen paras striimaaja, niin no tiedähän mie, ketä te äänestätte. Jatketaan tätä. Tää oli vaan tämmönen pikkunen puffi tässä ihan omasta puolesta. Tää on jo Encore. Jäätävä polte, levottomat 2, kun mikään ei riitä. Mulla on sitten mulla tulee
onkohan me tänään näyttänytkään, en muista, mutta siis se, että mikä leffa on kyseessä. Itse asiassa otetaan vielä yksi tää jälkeen, että mikä leffa on kyseessä. Missäs helvetti, ottakapa pikku hetki. Pieni hetki. Jos täytätte mun lasini, niin tahdon kertoa. Ja tämähän on täytetty ja tämähän on läikytetty tänne pöydälle. Ja ihan itse on läikyttänyt sen. Sen surullisen tarinan, jol ei oo vertoa. Mutta katsotaanpas mitä te ootte arvanneet. Hienoa Erno. Ei siis minunhan ei jalustalle tarvii nostaa. Kyllä me uskon ja tiedän ja mulle riittää sekin, että työ ihmiset katsotte näitä minun videoita ja katsotte minun liveä ja muuta tämmöstä. Kyllä me siitä tiedän, että työ tykkäätte. Ei minun tarvii niin kuin oikeasti nostaa minnekään jalustalle. Hieno tavoite, mutta toivottavasti myös jatkat ruokavideoita ja sun muuta. Totta kai siis en mie lopeta yhtään mitään, mutta sanovat, että ihmisellä pitäisi olla tavoitteita. Niin mie on omassa mielessäni niin kehittänyt, kun mie siis tosi paljon katon YouTubea. Ja tosi paljon katon myöskin tätä niin kuin live-tarjontaa, mitä täällä on. Niin kyllä se on aika yksioikosta ja yksi totista ja yksi semmoista niin kuin yhteen lauseeseen voisi kuvata sen koko suomalaisen live-tarjonnan täällä. Ja minä haluan niin kuin murtaa sen kokonaan, että se ei ole sitä, vaan se on niin kuin kaikkea muuta kuin sitä. Minä haluan tehdä siitä niin kuin semmoisen elämyksen, että se on niin kuin joka kerta ihan uusi elämys. Siis tosi paljon on ajatuksia sen suhteen ja se vaatii ei sitä, että minä teen, vaan se vaatii sitten vähän niin kuin aika paljon kanssaihmisiltäkin ja mie tuun tuomaan sitä siihen ja suinkaan se ei tule olemaan jatkuvasti viinin kanssa läträämistä, vaan nämä on ehkä sitten sitä spesiaalia, mitä saattaa olla, että kun nykyisiä se on ollut nämä livet semmosia, että aina tullut otettua, mutta jatkossa se tulee olemaan vähemmässä määrin. Mutta siihen asti vielä otetaan. Ja niin. Ajatuksia on paljon ja se miten näitä päästään toteuttamaan, se ei ole pelkästään minusta kiinni, vaan siinä on sitten niin monet eri asiat, mitkä tekee sen sitten niin kuin loppupelissä mahdolliseksi. Seuratkaa kanavaa, niin tiedätte mitä on tulossa. Näitä tiisereitä pitää aina olla. Joo. Hei, luitko, että mun kaveri luisui mua isäksi? No, eikö tää ole jo se prami käyty läpi?
jossain vaiheessa. Mutta Vili-Peku kysyy, että mutta mistä YouTubessa puhutaan on varmaan joku, mistä Miljoonan Jonnea muistelee, että on voittamassa. Mehustelee. Mistä Miljoona Jonnea mehustelee, et ole voittamassa. En minä ymmärrä lausetta tai koko ajatusta, mutta kerropa, mistä tässä on kysymys. Hieroma sauva. Vittu, että hierontalait. No. Aivan. Voi olla. Katsotaanpa täällä on Jonets on just sopiva meininki näissä striimeissä, pikku seipässä höpötellä eikä mitään huutamalla huomiohakua. No ei tosiaankaan. Minä ostin omasta mielestä ainakin hyvän mikrofonin, joka on kondensaattorimikrofoni. Ei tuo kalliskaan edes ollut, mutta tää on hyvä siitä, että ei tähän tarvii huutaa. Minä pystyn puhumaan ihan omalla normaalilla äänellä ja se ottaa tuosta vaikka puolenkin metrin päästä. Tosi vaikea alku noin 2 ruutua, niin pitää ollakin. Teillä oli mahdollisuus kaikilla helpoissa, niin pidetään nyt näitä vaikeampia. Tykkääkö Jonets oluesta? Jonets ei ole hirveän oluen ystävä enää nykyisin. Mie olin aikoinaan. Mie tykkäsin oluesta tosi paljon. Mutta tätä nykyään esimerkiksi niin kolmosolutta, kun mie en hirveästi oluen mausta en tykkää. Siis sillä tavalla, että ottaisin olutta sen oluen maun takia. Ja alkoholia minä otan sen takia, että me päihtyisin. Siis ihan rehellisesti sanottuna. Niin minun pitäisi sitä kolmosolutta vetää paljon enempi kuin tämmönen reilu 120-kiloinen roppa vetää. Että siitä olisi niin kuin mitään muuta iloa kuin että pelkästään kusettaa ja tulee semmonen raskas pöhnäolo. Mieluummin minä otan vaikka kotiviintä, joka on, tää on 15%, tää kotiviini. Ja sitä ei tarvi juoda niin paljon, saa sen mukavan nousuhumalan tähän niinku, mitäs tässä on, mitähän me jos 6 aikaan taisi aloitella tänään tissuttelun illalla. Kello on nyt kohta 2. Kello on kohta 2. Ja teet on vielä 30 siellä katsomassa. Vänkee helvetti nukkumaan. Mutta ei ihan vielä. Katsotaan tää loppu. Ja pitäähän minun katsoa nää teidän vastaukset. Nää tässä. Mutta ei Jonets, ei hirveästi oluesta sillä tavalla. Jokunen haastava tietovisuaali voisi olla aika hyvä haastava idea. Mahtava nähdä Snooker-striimin otsikoissa. Oletko pitkään seurannut snookeria itse pelailu? Mitä mieltä Oulu Salivenen viime aikojen käytöksestä? Me on ollut SM-kisoissa kasipallossa 90-luvun alkupuolella. Ei menestystä. Niin kuin tuossa on hirveän paljon nyt käyty läpi tämänkin turnauksen aikaan, että yllättävää kyllä samat henkilöt siellä on aina huipulla
top 16, top 32. Ne on aina samat henkilöt. Vaikka pelaajia on tuhansia, niin ne pelaajat, joilla pää kestää, jolla niinku se pelikunto kestää sitä pelaamista. Tämä on aivan sama, on se mikä tahansa, on se snookeri, on se tikahetto, on se ihan siis aivan sama mikä tahansa kamppailu, urheilulaji, missä urheillaan, pelataan one to one, no onko snookeri tai biljardiurheilua, no siitä voidaan keskustella, mutta se ei ole tämän keskustelun aihe nytten, niin ne joilla pää kestää sitten niin kuin loppuun asti, niin ne on ne, jotka on siellä huipulla. Mutta on tosi paljon on lyönyt palloa. Tosi paljon on aikaa siitä, kun on lyönyt palloa viimeksi. Yli 10 vuotta, kun on minkäännäköiseen biljardipalloon koskenutkaan. Mitä mieltä on O'Sullivanin viime aikojen käytöksestä? En oo nyt ihan viime aikoina, en oo sillä tavalla seurannut lajia, että osaisin sanoa. Kerro sinä mitä se on nyt sitten tehnyt. Onko se vähän toilaillut vai? Mutta sehän on niin kuin hirmu pitkään ollut snookerin ambassador, eli se lähettiläs, joka on tavallaan tuonut lajia vielä enempi isojen joukkojen äärelle. Ja jumalauta, jos on 94 vuodesta lähtien ollut ammattilaisena, niin ja O'Sullivanillakin on niin kuin paljon sillä on semmoista, mitä se olisi voinut jättää tekemättä, mutta ei ole jättänyt tekemättä. Okei, impulsiivinen ihminen mutta se vaan on niin kuin aina ponnahtanut takaisin. Aina, siis joka ainut kerta se on ponnahtanut takaisin sieltä ja se on ollut minun suosikki aina. Ja minä veikkaan, että jos minä olisin joka kerta laittanut 10 euroa, kun se pelaa. Sehän pelaa noin puolet siitä, mitä esimerkiksi kärkipelaajat pelaa maailmassa. Se pelaa puolet. Ja tällä hetkellä se on maailman 2. Trumpin jälkeen. Ja ei taida nousta ykköseksi nytten vaikka voittaisi Trumpin. Mutta Trumpi pelaa tuplamäärän pelejä, mitä O'Sullivan. Niin ja jätkä lähentelee jo, tai on jo yli 40 reilusti, mitä yleisesti pidetään semmoisena rajana, että sen jälkeen ei enää niin kuin ole pelaajaksi tuossa lajissa. Monessa suhteessa esimerkillinen tyyppi. Monessa suhteessa aikaisemmin ollut ei esimerkillinen tyyppi. Siis en ole seurannut, siis niin tarkkaan en ole seurannut, että pystyisin sanomaan, mutta
Mie en pysty muuta kuin peukuttamaan tuota jätkää. Jumalauta, siis todella ylös. Hirveästi tullut muitakin tänne viestejä. Onkohan meitä jo arvattu, että kuka kautta mikä on kuvassa? En usko vielä. Ei voi mennä nukkumaan ennen kuin striimi loppuu. Tiedätkö mitä, en miekään voi. Mulla on ihan sama juttu. Olemme samassa junassa. Otetaan sille. Kirka. Ei oo jalkapallokenttä, ei oo. Tää on kyllä parasta viihdettä, ei taivaskanalta tämmöstä tuu. Niin kuin sanoin, Jonetsin striimissä tulee parasta viihdettä. Tää siis nää on vasta alkua sille, että mitä täällä rupeaa tulemaankaan. Mie en rupee olemaan yhtään mitään muuta kuin oma itteni. Että sitä on turha odottaa, että tänne tulisi joku no en mä nyt kehtaa sanoa. Mutta näitä juontajakollegoita on niin paljon, joihin olisi ikävä verrata itseänsä. Mutta se, että mitä kaikkea täällä tulee tapahtumaan, niin mullakaan ei ole kuin aavistus siitä. Se, miten hyvin nämä on otettu vastaan, nämä pienet muutokset, mitä minä olen tässä tehnyt, niin se antaa mulle älyttömästi uskoa siihen, että tässä on oikeasti tilaa semmoisille isommillekin muutoksille. Ja ne tulee tapahtumaan ja ne on sitten ensi vuoden asioita, ei tämän vuoden. Tässä nyt on kuitenkin vielä 1,5 kuukautta melkein tätä vuotta. Ajatelkaa, mulla on pikkusen reilu kuukauden päästä me joudun töihin. Hirveetä. Siis ihan karmeeta. Hirveä stressi alkaa mulla jo olla. Ei helvetti, saatana. Monta kymmentä paikkaa käydä läpi. No. Katsotaanpas. Täällä on siis... Te ootte kyllä tosi paljon laittanut niitä viestejä taas tänne. Jahanukainen vaikea, kun on 2 reikää punaisella taustalla. Vaan pitäisi nähdä siitä läpi. Kokonaisuus ei vielä tietoa, mutta 2 reikää, siis ainakin siis. Niin on. Ja kun tää on oikeasti tää illan viimeinen, niin tää pitääkin olla vähän vaikeampi. Maaliviiva. Hyvä arvaus, ei oo. Anteeksi, kun nämä tulee vähän myöhässä nämä, mutta kun tässä keskustelin asioista sitten, eihän me keskustellut mitään, mutta kun me juutuin paasaamaan asioista. No, kyllä te ymmärrätte. Roni sanoi pari päivää sitten, että pelasi niin nopeasti siksi, että Dumari olisi voinut laihduttaa muutaman kilon noukkeessaan palloja pussista, kun Ronni nakotti jollain 4 sekunnin tahissa. Okei, eli tää on sitä, että mutta hei, jos on maailman paras jossain, niin en tiedä.
voi olla jopa varaa sanoakin, että en kehota siihen, että kukaan tekisi semmoista tai tämmöistä, mutta Roni on Roni. Roni on Roni. Mitä mieltä sinä oot niin tästä asiasta? Siis minä en oikeasti ole seurannut niin tarkasti näitä asioita. Vaikka lajia rakastankin, niin kerropas mitä mieltä sieltä, mitä ajatuksia tuo herättää. Kokki livestreami olisi kova. Kokki livestreami tulee. Se on jo puhuttu. Ja Talakki, terve muutenkin ja kiitoksia älyttömän paljon kaikesta mitä olet tehnyt minun eteen ja niin. Osittain olet päässyt kasaamaan tätä minun konettani. Minähän sen kasasin kyllä kokonaan, mutta tiedät mitä tarkoitan. Tää on Lostista jääkarhu. Lost. Elikkä varmaan sitä Lost-sarjasta jääkarhu. Ei oo. Mutta vois olla. Aika hyvä. Itse asiassa otan tuon tietoisen jutun takaisin. Ei se mitään. Kaiken saa ottaa takaisin aina. Nipa Films iltaa, terve. Nipa Films. Lemmen laiva ei oo. MJV on poistanut kirjoituksen. Taisi olla jotain hävytöntä. Jotain runkkuasiaa. Ja pää kestää, totta kai pää kestää. Class of 92. Ei 94. MIV. Kaljuonti on persestä, mutta kun tarpeeksi juon, niin on mukava katsella näitä. Kusettaa kyllä, joo. Toisaalta, jos otan väkeviä, on seuraavana päivänä semmoista tifoilia, että ei tiedä mitenpä olisi. Ota tämmöisiä semineutraaleja, tai miten että ne olisi. Mekin juon näitä 15% viinejä, niin kyllähän näillä on mukava sillä tavalla, tässä sanotaan sillä tavalla, että helppo pitää sitä nousuhumalaa päällä. Että kun huomaa, että alkaa tulla tähän niin kuin otsan yläreunaan se kipukohta, niin sitten alkaa niin kuin se alkoholitila laskee liian alas. Ja sitten ottaa huikan. Ja taas mennään vartti eteenpäin. Otetaan taas huikkaja. No okei. En kehota ketään edelleenkään ottamaan minkäännäköistä päihdyttävää ainetta. Nämä on pelkästään ihan oikeasti minun. Kyllä te tiedätte. Verenpainemittari. Voisi olla, mutta ei oo. Jaha, taas meni monta. Oot kyllä oikeassa, että Sullivan on snookerin jumala. Kyllä, näin on. Mutta on viime aikana ollut paljon puhetta hänen ylimielistä käytöksestään pelejä kautta vastustajia kautta tuomareita kohtaan. Siitä on ollut aikaisemminkin puhetta. Ja miettikääpä itse tuommoista asiaa, että jos työ ottaa hallitsette jonkun asian, ihan minkä tahansa asian. Vaikka hallitsette fonttien piirtämisen paremmin kuin kukaan koskaan. Ja hallitsette sen, siis fontit on kirjaimia, tai siis ihan minkä tahansa asian hallitsette paremmin kuin kukaan
koskaan ja hallitsette sen paremmin 20 vuotta peräjälkeen, niin ja edelleen hallitsette sen paremmin, niin kyllähän se alkaa, ja ei tuu semmoista niin kuin, pitkällä linjalla sitä vastusta, niin kyllähän se alkaa tuntua tavallaan siltä, että mitä tässä tekisi. Ja jos sen haluaa säilyttää sen fonttien piirtämisen taidon parempana kuin kukaan koskaan, tai että ne jäljessä tulevat pääsisivät sille tasolle, niin onhan se turhauttavaa toisaalta. Ja totta kai tulee sitten ylilyöntä. Mie on, siis millään mitä te sanotte, niin ette saa minua vastustamaan Ronnie O'Sullivanin ylivoimaisuutta ja sitä, että se on GOAT, snookeri jumala. Se vaan on. Piste. Ja Ronnie on vielä niinku mitä minä on haastatteluja tai muita kuunnellut, niin ja muutakin tätä niinku elämän asennetta, mitä sillä on, niin se on niin kuin ihmisenäkin helvetin fiksu, älykäs. Me veikkaan, että älykkyysosamäärä sillä on. En usko, että se on hirveän paljon alhaisempi kuin mulla esimerkiksi, mutta jonkun verran kuitenkin, että alle 85. Mut se ei kerro suinkaan kaikkea, vaan se. Niin, mitä tähän voisi sanoa? Ylilyöntejä tapahtuu, niitä sattuu meillä kaikilla. Mullakin on sattunut pari ylilyöntiä elämässä. Joskus saatan kertoa niistä. No en nyt, jos ette oikein nätisti pyö, mutta teidän pitää ensin osata tietää, että mikä kautta kuka on kuvassa. Mie en edes muista itsekään, että mikä siellä on. Eikä, että oikeuttako hänen asemansa epäasialliseen kautta ylimielisen käytökseen jatkuvasti. No, ei nyt jatkuvasti varmasti edes tee sitä. Kerroin mielipiteeni tuossa Litmanen kuvassa. Litmanen olisi muuten aika hyvä. Tai vaikka Huuhkaja. Moniko katto futismatsin? Minä katsoin ja oli kyllä hyvä. Oli siis mien jalkapallosta, tai siis anteeksi, mien potkupallosta hirveästi edes dikkaa. Mutta oli muuten hyvä matsi. Tämän jälkeen se leffa-juttu vielä. No niin, mie arvasin, että te rupeatte ruikuttamaan. Onko puuhöylä? Ei oo. Nyt vissiin osaat pitää piilossa ne, kun silloin ekalla kerralla aina näytit. Osaan pitää piilossa. Aina mitä mie näytin? Haluatteko te nähdä? En mie rupea näyttämään teille, helvetti. YouTube pistää vielä minut panni. Supernova ei oo. Vili-Pekku
Elä ikinä Jonets myy itse, se näkee jokainen kilsan päähän, kun tiedät varsin hyvin. Kyllä, ja siis tää on nähty niin moneen kertaan, että miten se, anteeksi kun me siis änkytän tässä, mutta ei ole tarkoitus, mutta kun me joudun miettimään nyt, kun tulee taas niin uusi asia tässä kesken kaiken, että miten paljon se kuuluisuuden, siis mihän on kuuluisa? Me on ihan varmasti yksi kuuluisimpia Suomen tubettajia. Mie en ole tilatuin enkä pilatuin. Mutta melko varmasti mie veikkaan, että aika paljon ihmisistä on nähnyt minut. Ja nimenomaan nähnyt, koska miehän on aina omalla naamalla. No, mutta otetaan tää uudestaan vuoden päästä. Tämä. Ja katsotaan sitten, että onko Jonetsi muuttunut. Onko Jonetsi erilainen. Onko mulla sitten ja jos on, niin kopauttaapas tänne, että hei, me tahataan takaisin se vanha Jonetsi. Se sama Jonetsi, joka täällä on ollut, eikä sitten sitä reikäpäätä, joka on saanut 10 000 tilaajaa. Me pistän teidät nyt vastuuseen tästä asiasta. Koska minun on älyttömän vaikea taas sitten niin kuin tavallaan seurata itteeni, että millä tavalla me ei muutun. Sen pitää tulla sitten se palaute pitää tulla teiltä. Eiks niin? Niinhän. Mie toivon, että mie muutun. Mutta mie toivon, että se muutos, mitä mulla tulee, niin että se on niin kuin siis, totta kai, että se olisi pelkästään vain ja ainoastaan parempaan päin. Eikä missään nimessä huonompaan. Kun on mulla halu kehittyä tässä, mitä mie teen. Ja nimenomaan kehittyä sillä tavalla tässä, että mie pystyisin palvelemaan paremmin, pystyisin antamaan enempi, pystyisin olemaan, en sano viihdyttävämpi, mutta sillä tavalla, kyllä te tiedätte. Ja se ei tapahdu yksin, vaan se tapahtuu nimenomaan sillä, että sitä palautetta tulee teiltä ja sitä palautettahan tulee. Joka ainoaseen videoon tulee palautetta. Ja minun pitää vaan sitten niin kuin osata suodattaa se palaute sieltä sillä tavalla. Ja sehän se on vaikeaa. Koska minä suodatan sen Jonets-lasien läpi. Mulla on Jonets-lasit tässä näin. Nämä on lasit, jotka kertoo mulle, että mitä Jonets haluaa tietää. Mutta kun minun pitäisi osata se suodattaa kaikki palaute sillä tavalla, että
mitä yleisö haluaa oikeasti minulta niin kuin ulospäin täältä. Siis täältä näin. Kyllä te ymmärrätte, mitä minä tarkoitan. En muuten ole asiaa ajatellut koskaan tällä tavalla. Mutta kiva, kun olette siinä ja olette tässä minun kanssa, niin näitä asioita tulee. Koska siis nyt jos koskaan nämä on tosi tärkeitä, kun mulla on niin isoja muutoksia ja niin isoja ajatuksia tämän oman kanavan kanssa tekeillä, että nyt on ihan oikeasti aika näitä miettiäkin. Mitä te ottaa? Joko siinä on 2 reikää auki. Minä aukasin 5 reikää ja kun minä tiedän, että kukaan ei ole arvannut vielä. Ja kun miekään en enää muista, että mistä helvetin kuvasta nyt oli kyse. Nyt ensin aukasi tämä. Ai niin, tää. Joo. Okei. En minä aukase kuin 2 reikää lisää. Koska nyt on. Joo. Tuo pitää riittää. Koska sit alkaa olla jo liian helppo. Mutta katsotaanpa mitä te olette keskustellut minun kanssa. Helvetti 30 ihmistä vielä siellä. Menkää nyt hyvät ihmiset nukkumaan. Kello on voi hyvänen aika ja se on sunnuntai jo tulossa huomenna. Lupasit elokuvajutun tämän jälkeen sanoa huihoi. En minä ole luvannut mitään. Jos minä olen luvannut, niin otetaan elokuva Jaha. Lupaalit tuossa. Snookerikeppi, ohjausluukku. Aleasille niitä paseja YM. Mutta ei. Ootko edes muuten vaikuttanut joskus Kajaanissa? Pistää aina silmään sinun lämpömittari, mistä muista kyllä Kajaanin Pietari. Olen asunut Kajaanissa 2000-luvun alkupuolella, 2002-2003, varmaan pari vuotta minä asuin siellä. Kyllä, olen asunut siellä Pöllölaaksossa. Asuin. Niin mikä porus se olikaan, minkä lähetin? Se oli 760 i7, kiitoksia. Joo, ja ihan hienoa, että sinä tuot esille itses koko ajan tässä Seprami. Me on kiittänyt varmaan 10 tai 15 kertaa asiasta. Minä en enää jaksa kiittää. Olen todella kiitollinen. Mutta se, että niitä ruikutetaan niitä kiitoksia, niin se ei taas sitten ole mulle ollenkaan semmoista helppoa, että minä pystyisin hyväksymään sitä. Ei ollut runkkoasia, mutta viesti karkasi. Maapallo. Jostain syystä ihmisellä on tarve päihtyä jollakin tapaa. Ja kun se ei ole edes pelkästään ihmisillä se tarve. Kyllähän muutkin eläimet näkee tarvetta päihtyä tai ainakin päihtyvät. Noi. S.J. Rinne. Jonitsin kanssa on kyllä varmaan mukava viettää semmoista kotiviinin grilliruuan täytteistä iltaa. Kyllä. Minä olen ainakin itse tykännyt itteni kanssa viettää tämmöisiä iltoja. Niin miksi ei muutkin? Ne olisiko Jonetsista mukava viettää grilliruuan kautta viinihöyryistä iltaa juuri sinun kanssa? Siinäpä kysymys.
minä putosin kärryltä jo, sanoi, no onko nyt hyvä Jep. Kuvassa mahtaa olla Ronnie O'Sullivan. Kuvassa ei mahda olla Ronnie O'Sullivan, eikä snookerkeppi, eikä ole snookeriin liittyvä asia edes millään tavalla, mikä on kuvassa. Pyykinpesu telinekuvassa ei oo. Nipa Films, ei sitten ikinä opea, että pitäisi yöllä meneviä live-streamien katsoa, aina pakko miele katsoa niin pitkä kun striimi on päällä. Mutta sanottakoon nyt sitten puolustukseksi se, että nythän on lauantai tai nythän on sunnuntai, että meillä ei huomenna varmaan kellään ole hirveätä menoa minnekään. Panit 26 humalaiselle katsojalle aika paljon paineita juts. 3 reikää odotessa, siellä jo 4 reikää. Masennuksen kanssa jos vielä tappelee, niin sekin voi olla vaikeaa. Kyllä, Jonetsi tietää kyllä tämän, että mitä on masennuksen kanssa tapella. Olen kertonut asioista ja olen valmis kertomaan näistä vielä syvällisemminkin. Ja olen miettinyt sitä, että tekisin näistä sitten ihan, siis oikeasti sitä, mitä on masennus. Ja miten sen masennuksen voi tuntea itsessä ja miten sen voi niin kuin havaita ja mitä kaikkea se tuo tullessaan. Niin olen miettinyt, että tekisin näistä semmoisen videosarjan. Se on vielä jäänyt tekemättä, mutta minä näkisin sen aika tärkeänä että tehdään sille. No onhan sille monikin tehnyt kasvot niin sanotusti, mutta että minäkin tekisin sille kasvot, koska mulla on empiiristä kokemusta. Sanotaan näin, että sieltä niin syvältä kuin voi olla, niin siihen pintaan kuin voi tulla. Se tulee olemaan, minä tiedän, että kun minä teen sen, niin se tulee olemaan aika vittumaista asiaa monelle ihmiselle ja valitettavasti se tulee olemaan aika vittumaista asiaa monelle läheiselle ihmiselle. Koska nämä on ollut osaltaan, isolta osalta syynä siihen, miksi se masennus on mulle sitten niin syvänä tullut, kun se on tullut. Ja senkin minä haluan sitten kertoa siinä sen takia, että sitä tapahtuu todella paljon. Että läheiset painaa ihmisiä alas. Ja sen minä haluan kertoa näille ihmisille, että se ei ole niiden vikaa. Se ei ole niiden vikaa, että näin tehdään. Ja kun se on ihan sieltä lapsuudesta 5, 6, 7, 8 vuoden iästä lähtien tapahtuu sitä alaspainamista. Mutta kun se ei ole niiden vikaa. Ja sen ymmärtämiseen menee aika helvetin pitkä aika kaikkien muiden elämän ongelmien kanssa, kun joutuu olemaan. Jos sen saisi vaikka sille 2-vitoselle päähän joskus, että se ei ole sun vikaa, niin sillä olisi helvetin paljon pitempi aika sitten niin kuin rakentaa oikeasti sitä omaa elämää, ilman sitä kaikkea paskataakkaa, mitä siellä on. Nämä on ihan liian vaikeita aiheita ollut, että minä olisin pystynyt niistä. Mulla on se niin kuin päässä tehty jo koko tämä juttusarja.
Mutta nämä on vieläkin liian vaikeita aiheita ruveta tekemään sitä. Mutta minä tiedän sen, että minun pitää tehdä se. Just sen takia, että sillä voi olla niin iso merkitys joidenkin nuorien ihmisten tulevaisuuteen. Sillä ei ole mitään merkitystä kenenkään meidän menneisyyteen, vaan nimenomaan niiden nuorien ihmisten tulevaisuuteen. Mulla on ollut hyvä elämä. Älkää sitä, siis mulla on ollut aivan helvetin hyvä elämä. Monessa suhteessa. Mutta mulla on ollut helvetin rankkaa rakentaa se minun oma elämä. Ja se on esimerkiksi niinku tehnyt tämän minun elämän nyt ja sitten tämmöisistä. Ei mulla ole haluakaan pitää yhteyttä lähisukkuun tai muuhun tämmöiseen. Se on ihan liian raskasta mulle. Vieläkin. 50-vuotiaana äijänä. Mutta hei, pidetään tää meidän välisenä asiana, äläkää kertoko kellekään. Onko meillä tullut oikeita vastauksia? Pidetään meidän välisenä asiana. Muistakaa se. Kenttähän siinä on litti, ei ole. Concordin lentokone. Tietokone. Pätkiikö minulle? Siipi matkustamasta kuvattuna. Sepran just got owned. Mitä enemmän se on tabu, sitä vaan vaikeampaa se on kokonaisuudessa. Joo, hyvä, että pidetään niin kuin meidän välisenä asiana, koska ei näistä ole niin kuin tarkoituskaan vielä julkisesti puhua. Mulla on tällä hetkellä mulla on 3 semmoista helvetin vaikeita projektia tässä menossa. Tää on yksi niistä. Ja se, että tuleeko siitä koskaan valmista, no okei, mulla on aika paljon nyt footagea, on niin kuin materiaalia, videomateriaalia tehtynä tämän puitteissa ja näiden 2 muiden no sanotaan näin, että siellä on 3 semmoista lyhyt elokuvaa tulossa. Mitkä ei ole, etenkin kun kaiken tekee yksin. Elikkä siis kuvauksen, ohjauksen, siis ihan kokonaan puvustuksen, cateringin, siis kaiken kun tekee yksin, niin on siinä vaan työtä. Ja sitten kun näitä projekteja on vielä 3 päällekkäin, niin onhan siinä työtä. Sitä kun ajattelee, kun rupeaa miettimään jotain tämmöistä, että teen sen, no otetaan nyt yksi esimerkki näistä minun, että teen
projektin nimeltä, en nyt nimeäkään paljasta vielä, koska se antaa jo viitteitä sitten siitä, että mitä on tulossa. Teen projektin nimeltä, että eläminen. Sanotaan näin. No ehkä voin vielä sen verran enempi sanoa, että yksin eläminen. Siitä kun tekee semmoisen 5 minuutin filmi, niin se on muuten uskomaton määrä asioita, mitä siinä joutuu kuvaamaan ja mitkä on ne. Ja sitten kun siis koko ajan kun tekee yksin, eli sen kameran joutuu asettamaan ja kaikki arvot kamerassa ja kuvaako se mihin suuntaan ja millä tavalla, missä on fokuspointti ja kaikki nää, niin siinä on millä putkella kuvata ja muut, niin on uskomaton työmäärä. En yhtään ihmettele sitä, että elokuvissa ne krediitit lopussa, ne kestää 15 minuuttia. Koska siellä vaan niinku, siellä vaan on sitä työtä, jos mie koitan tehdä 5 minuutin filmin ja huomaan sen niin kuin omien voimavarojen kanssa kamppailuksi, niin yhtä ihmettelee, että 1,5 tunnin filmi vaatii 150 ihmistä. Joo. Mutta siis haasteita pitää ihmisellä olla. Kun ei mulla paljon muutakaan tässä ole. Vaikka tehdään näitä filmejä, onhan mulla paljon muutakin, mutta siis tää on yksi semmonen asia, jolla koitan pitää itteni pikkusen skarppina ja pikkusen silleensä ajan tasalla ja pikkusen silleensä, että minun on pakko opiskella ja käydä läpi asioita ja katsoa, että mitenkä tämä tämmönen asia tehdään ja joo, mutta tääkin on vähän semmonen hyssyshomma, että työ kerro mitä kellekään. Joo, taas on tullut paljon viestiä. Paljon viestiä. Sillä on tullut taas vastausta. Missä täällä oli? Täällä on kerrottu tämmösiä masennuksen kanssa, jos vielä tappelee, niin se voi olla vaikeaa, kyllä. Kenttään siinä on Litti, Concorde lentokone, siinä on MacHooveri. Pakapa mieleen tuo MacHooveri. Lentokone. Okei. Litti. MacHooveri, Concorde lentokone. Eero Markkanen Indonesiassa. Jahnukainen ei tässä nyt nukkumaan, kun vasta alkaa olla hereillä. Se on kuvassa varmaan Miamin vaistunnuksi joku pysäytyskuva. Ei oo, nyt ei vielä ei lähetty elokuviin, että mikä elokuva on kyseessä. Lentokone, avaruussukkula, toi musta juttu hämää. Musta juttu hämää.
Okei. Pätkikö muilla? Lentokoneen siiven matkustamisen kuvattua on kyllä todella vaikea aihe. Ei ATM, ei pätki. Mitä enemmän se on tapusta vai mikä se on kokonaisuus? Kyllä, siis niin joo, niin pidetään aina vihje. Concorde tuo mahtaa olla kyllä. McHoover on edelleen sitä mieltä Concorde. Ei ole montaa matkustajaa, että moottorit on perässä. McHoover on muuten aika fiksu äijä. Lentokone, joku hävittäjä tää voisi olla varislentää etualalla. Ethän sä tätäkään projektia yksin duunannut. Kyllä me siis ihan oikeesti, me on vinkkejä ja ajatuksia ja tuommoisia on saanut, mutta itse asiassa tähänkään projektiin, mikä on tää niinku tää, sain vain ajatuksen, että voisi tehdä, mutta tää mä tein ihan alusta asti yksin, että kuinka tää toteutetaan. Kyllä. Mutta sitten se jatko, miten tämä nyt tulee jatkossa olemaan, aina niin paljon kuin minä kerkiin niitä filmejä tehdä, niin sehän on sitten taas tullut toisaalta se. Mutta nämä projektit, mitä kerroin, mitkä on tulossa, niin kyllä minä toivoisin, että siihen nyt sais että ainakin, ja siis tai ei toivo, vaan pakkomi on muutamiin kohtauksiin saada se kuvausapu. Mutta siellä siis, no, kunhan ne tulee sitten, ja kunhan näette, niin. Ne on sitten. Yksi tulee olemaan, emme kerro se enempää. Kun minusta on hauska hauskempi on se, että minä näen sitten ne reaktiot, tai siis että tunnen ne ja kuulen ja saan ne reaktiot sitten sen jälkeen, kun kaikki on valmista ja tehty. Mut hiljaa tässä ei ole niinku tarkoitus olla jatkossakaan. Niinku en ole hirveästi hiljaa ollut nyttenkään. Onko meillä muita vastauksia? Nipa sanoi, että joo, tuo on Concorde aivan selvästi, eikä tuo voi olla se venäläinen kakkonen, kun erotanko, että tuo British Airwaysin matkustajakone. Ville-Pekko, yksin 2 vuotta vai 12 vuotta? Ainakin 12 vuotta. Yksin. 2019. Taitaa olla 14 vuotta nyt yksin. Mie en ole hirveästi laskenut vuosia. Vastaus Markku Rive Kanerva. Mr. Hooverin Jones vaikuttaa niin terveelle kavereille ja taidatte käydä tietotekniikaksi, niin annan muutaman avainsanan, jos haluat opiskella nykyaikaista nettisivujentekoa. Angular ja React. Angular ja React. Tän Google-haku kuitenkin niille ja katellaan huomenna. Jos tylsyys iskee, niin noita teknologioita on mukava opiskella. Mitäs mulla? Totta kai Basicista aloitin. Ja aika hienoa, että
että Microsofti nimesi ensimmäisen kielensä Basiciksi. Basic. Eli alku. Konekieltä on tehnyt paljonkin siis suoraan mikroprosessoreita ohjannut aikanaan. Mitäs sitten oli? Sitten oli mitäs sitten oli? Siinä oli yksi kieli välissä. Sitten on COBOL. Eli siis ohjelmointikielet, se on oikeastaan ihan sama. Ohjelmointikieli on ohjelmointikieli, on ohjelmointikieli, on ohjelmointikieli. Ohjelmointikielellä tehdään lauseita, virkkeitä, sanoja riveittäin. Jos teet tätä, jos tämä on tämä, niin tee näin. Jos ei, niin sitten tee näin. Mutta jos tämä kuitenkin on tämä, niin teepä sitten tämä. Paitsi jos tämä on tämä, niin sitten et teet näin, vaan teet näin. Eli annetaan ehtoja, annetaan määrityksiä sille, että jos jotakin tapahtuu, niin tehdään tällä tavalla. Jos jotain ei tapahdu, niin tehdään tällä. Jos käyttäjä painaa näppäintä A, niin kirjoita näyttöön Hello World. Jos käyttäjä painaa näppäintä B, pyyhin näytöstä pois Hello World. Tämä on se yksinkertainen tämä Hello World, mistä niin kuin lähdetään liikenteeseen yleensä, kun lähdetään ohjelmointia kehittämään. Se oli Pascal muuten se toinen kieli tai kolmas kieli itse asiassa, mitä me ammattikoulussa sitten toisen tunnin jälkeen ammattikoulussa, vai oliko 3. tunti, niin opettaja sanoi minulle, että voisitko sinä, Jouni, toimia minun kanssa apuopettajana tässä. Tämä oli 80-luvun lopulla. 80-luvun lopulla, niin. Voisitko, Jouni, toimia apuopettajana minulle tässä tunneilla? No, Jounihan toimi apuopettajana sitten. Jouni ei ollut Jonets vielä silloin. Tämä on tullut sitten jälkeenpäin, tämä Jonetsi. Hienoa. Tykkäsin olla apuopettajana, tykkäsin siitä, että se minun osaaminen huomioitiin siinä, ja se huomioitiin aika nopeasti sitten. Ja tykkäsin siitä, että siis, no, mistä me on tykännyt eniten elämäni aikana, mistä työtehtävistä, niin me on tykännyt kouluttamisesta. Me on oikeasti tykännyt. Me on ollut ajokorttikouluttajana, en auton, vaan näiden A, B, C, näiden tietotekniikka-ajokorttien kouluttajana ollut. Me on ollut sitten kouluttanut näihin näyttötutkintoihin ihmisiä tietotekniikassa, ja vitsi, siitä me on tykännyt eniten, ja kouluttamisesta. Siitä kun on saanut kun siinä näkee sen
työn tuloksen välittömästi. Vitsi, se on hieno tuommoinen, sanotaan 20 ihmistä luokassa, mitä tahansa. Että kun niille sitten saa kerrottua se asia ja saa sen käytännön toimien kautta sitten, että tehdään tällä tavalla, tehdään noin ja otetaanpa tuo. Ja siinä kun näkee se, että siis siellä näkee sen, että oivalluksen, että ai tää tapahtui näin. Niin voi vitsi se tunne. Sitä ei oikeasti saa mistään myyntihommissa saa helvetin lähelle sen tunteen. Mutta kun siinäkään ei saa sitä että se tulee toiselta päin se onnistuminen. Myyntihommissa saa pelkästään vain ainoastaan sen hyvän olon tunteen siitä, kun saa myytyä, mutta se on tosi lähellä. Sekin. Se on tosi lähellä sitä tunnetta, koska se periaate on sama. Itse on onnistunut. Itse on onnistunut. On se, niin kuin, se oma onnistuminen on siinä se niin kuin periaate. Kun myyt jotain ja saat myytyä, sä oot onnistunut itse. Kun näet sen innostumisen, sen, niin kuin sen tyytyväisyyden oppilaan silmissä, itse oot onnistunut. Niin, näin se vaan menee. Näitä tämmöisiä pitäisi jokaisella olla. Mulla niitä on tosi paljon. Ja niillä, mitä mulla on, kyllä me pärjään niin kuin ihan varmasti loppuelämä. En meidän niitä kaipaa enää. Ei ole hinkua kumpaa. Ei mulla ole hinkua siihen myyntihommaan. Me on helvetin hyvä myyjä. Me on aina ollut missä tahansa, mitä me tahansa on myynyt, niin me on aina ollut siinä porukassa, joka on lähtenyt sitten lennolle johonkin kaukomaahan. Joka kerta. Joka ainut kerta. Poikkeuksetta. Milloin tahansa me on kouluttanut, me on aina ollut kiitetty kouluttaja. No, sieltähän nyt ei kouluttajat ei saa sitä tunnustusta sillä tavalla. Ja sehän se pännii siinä koulutushommassa. Ei siellä korkeintaan olalle taputetta hyvä Jonetsi. Tai Jouni. Hyvä Jouni. Myyntihomma on paljon mukavampaa. Siinä saa sen palautteen sitten, koska siellä kilpaillaan siitä myynnin määrästä. Mutta kun... Niin. Minä olen niin masentunut, että minä en tee mitään. Jaha. Laittakaa mulle jos kuka on tiennyt asioita, niin pistäkää ihmeessä nyt sitten mailia tulemaan ja tämmöstä. Minun piti muistaa, että minä olen masentunut nyt. Laittako yksi vielä? Ja se on ehdottomasti viimeinen. Kukaan ei vastaa. Voihan se olla, että silloin viivettäkin, mutta minä väännän sätkän tässä, jos kukaan ei ole kerinyt vastata ennen sitä, niin
Tää oli sitten tässä. Mutta hei! Tää on ollut kyllä kiva ilta. Kaiken kaikkiaan. Mikä tää nyt sitten oli? SJ Rinne sanoi. Tää oli se, että laitetaanko yksi kuva vielä vai on vastattu haloo. Jaha. Ei ole vielä hyväksytty vastausta edelliseen. Eikö ole hyväksytty? Minun mielestä oli. Jonetsilla on tainnut tulla liikaa puheenripulia tähän. Ei muuten oo. Laitetaan tietysti. Tulihan sieltä vastauskin. Joo. Nyt tulee nimittäin tää seuraava, mikä tulee, niin se on vaikea. Minun mielestä tää oli vaikea, mutta minun mielestä tää oli sitten nyt kun pentiin tällä tavalla, niin eihän tää ollut kuin korkeintaan semivaikea. Mie en tiedä, että mie en olisi välttämättä tehnyt edes tästä. Tää on viimeinen, kaikki aukot täynnä. Tai siis kaikki aukot vapaana tuossa. Tää on arvattu ja tämä on Concorde. Elikkä tää yliäänikone, joka Englannista rahtasi porukkaa jenkkeihin ja sieltä takaisin. Ja otin tarkoituksella vähän tämmöisen kuvan, että ei sitä nokkaa näy, koska se nokka paljastaa aika helposti. Joo, ja sitten niin, tuossa niin kuin sanotaan, että moottorit täällä perässä on aika omalaatuisia. Mutta hei, tää on Concorde. Se, joka ensimmäisenä arvasi, kuka se olikaan, riveille patsas. Niin. Mailia mulle jones.fin@gmail.com ja vastapostissa tulee sitten papukajamerkki. Nyt se elokuva, kiitos. Okei. Ainoastaan yliäänekoneessa moottori perässä. Joo, hyvä tieto. Kiitos. Mie en ole koskaan ajatellut mitään tämmösiä, mutta en mie paljon lentokoneita ajatellut muutenkaan. Mie on lentänyt, minkä on lentänyt. Tällä vuosituhannellakin on lentänyt. Yhden kerran ja sitten takaisin. Joo, eli elokuva. Pistäpäs ensin tuolta mitäs vielä laitan? Tuolta pitää laittaa. Ekana. Niitä on 2 ruutua. Vittu, tää on niin paljon vaikeampi tää. Ja jännä homma, tietysti totta kai jännä homma. Mitä enempi alkoholia on veressä, niin sitä helpommin tekee kaikkia virheitä, jättää nämä reijät auki tai muuta tämmöistä, mutta se leffahomma, jos jotkut, jotka oli siinä viime kerralla, niin se oli kyllä niin paljon helpompi, siis 100 kertaa helpompi kuin tämä. Eihän minä valita täällä, vaan minä vaan sanon.
Leffahomma. Elikkä mistä elokuvasta on kysymys? No niin. Mikä elokuva? Mie tiedän se, että mie voin käydä Röksänderillä tässä niin ja kusella ja en mie enää ota viintä kyllä, mutta nämä muut hommat mie hoitelen tässä. No niin. Oletteko te siellä? Ottahan te siellä. Goodfellas. Meinasin ottaa siitä elokuvasta klipin tähän, mutta en ottanut. Mulla alkaa tuonne pään siis tän takaraivoon särkkeen, niin tää käydään nopeasti läpi nyt. Vili Veikkaus, Edestä itään elokuva. Hieno homma, siis minä arvostan tuota, että
että työ otatta klassikoita sinne mukaan, mutta ei oo Edenistä itään. Sen verran voin sanoa, että tää on klassikko myöskin elokuvien joukossa. Ja puhutaan, mikäs tää nyt oli? Emme sano vuosilukua, koska sitten työ katsotaan IMDb:stä sen vuoden leffat ja arvatte heti. Näyttää James Deaniltä. Kumpi reikä? Oikea reikä. Vasen ei nimittäin näytä James Deaniltä, vaan onko se tuo oikea reikä, kun näyttää James Deaniltä? Vasen ei oikeasti näytä. Vasen ei oo James Dean. Mitähän kaikkea James Dean olisi saanut aikaan, jos ei olisi tippunut lentokoneella sitten alas? No, mutta sitähän me ei koskaan voi tietää. Ei se oo James Dean. Saattaa näyttää, mutta ei oo James Dean. Mutta huomaat, että se on ukko. Et siinä on mies tuossa vasemmassa ruudussa. Blade Runner ei oo. Ei oo Blade Runner. Tää on vanhempi leffa. Ja tää, niin kuin taisinko minä sanoa jo, että tää on klassikko. Tää on klassikkoleffa. Semmonen ei oikein vielä tässä vaiheessa kehtaa antaa hirveästi siimaa teille, saatana. Työ tiedätte heti, kun teille antaa vähänkään siimaa. Pistää reikiä lisää. Minä pistän 5 reikää tuohon auki. Siellä on melko varmasti moni nyt lähdössä jo tämän kanssa sitten Googlen kuvahaulla hakemaan ja nähtävästi saattaa jopa päästä sillä jonnekin. Tai sitten ei. Blade Runner. Arvauksia peliin nytten. Että minäkin pääsen joskus nukkumaan. Tää on niinku oikeesti viimeinen. Viimeinen ja 10 reikää on maksimi, minkä me näytän tästä, koska sitten pitää jo tietää. Jos ei tiedä, niin voi. Jonets on ainut voittaja tälle illalle sitten. Kaappaus lentokoneessa ei oo. Hyvä arvaus, mutta ei oo. Montako reikää meillä nyt on? Laitapa lisää niitä. 5 reikää nyt. Nyt me pistän sen 10 reikää tuohon ja jos te ette arvaa tästä, niin mie en voi muuta sanoa kuin, että sori hirveästi. Noin. Ei täällä Googlessa se joko tietää, eli ei. Näin se pitää mennä. Tiedättekö te vai ei? Mikä tuo yksi on puolikas reikä? Nyt tää ei toimi ihan oikein.
näköjään tää Mutta ei sillä ole hirveästi merkitystä siihen mielessä, kun tää on se, minkä minä annan teille. Nyt joudutte ottamaan aikarajan tähän. Oho, tänään on tullut viesti. Voiko lähetykseen soittaa kännykällä? Tullut yhden aikaa. No ois voinut. Ois voinut. Kyllä on, tää on klassikko, tää elokuva. Ois voinut. En minä laita mitään viestiä, mutta jos oot Jukka kuulolla, niin totta kai ois voinut soittaa lähetykseen. Nyt alkaa olla jo niin kun sen verran puhti pois, että nyt ei enää. Ei ole tutun näköinen naama. Tuo on tutun näköinen naama. Ihan siis aivan 100% voi sanoa, että suuri osa ainakin teistä on nähnyt tuon naaman kymmenissä elokuvissa. Jos ottaa yhtään niin tämmöisiä vanhempia leffoja kattonut. Tää ei oo ei edes 80-luvulla, onkohan 70-luvullakaan enää näkynyt hirveästi tää naama leffoissa. Näytteleekö Babylonia? Ei näyttele Babylonia. Ei oo siinä niinku, ei oo missään osassa siinä. Hieno leffa kyllä. Hieno leffa. Ja niinku tääkin, tää on itse kun tekis minä antaa vinkki tuohon, mutta en anna. Mitähän mä olen tekemässä tällä puhelimella? Olinko mä tekemässä jotain? En usko. En me usko. Pannaan pois. Mies, joka tiesi liikaa. Ei oo. Nyt tuli semmonen ensimmäinen virallinen arvaus tästä leffasta. Tai no Blade Runner onhan siellä ollut aika. Takaikkuna. Ei oo. Mihin perustat tuon takaikkunan? Mikä tässä on? Hetkinen. Nyt kyllä Jonesen pitää tehdä semmonen pikkunen tarkistus tässä. Tuo tänne. Tuota.
Joo. Ei oo mikään, ei oo linnut. Joku naaman vääntelijä, ei oo. Nyt ei olla fiksuja, nyt pitäisi tietää, mutta kun jumittaa. Minä pistän lisää ruutuja teille auki. Että paljon siellä oli nyt? Oliko 5, 7 oli nyt. Pistetään ihan reilusti 11. Aukasko se mitään? Ei se hirveästi aukaise. Pistää 15 ruutua, koska satun olemaan reilulla päällä tällä hetkellä. No niin, 15 ruutua. Täydellinen rikos. Ei oo. Fonda. Mikä leffa se on? Marko Salo, hyvää iltaa vaan ja tervetuloa tänne striimiin. Ei oo Fonda. Ei oo edes James Fonda ei oo tällä hetkellä kyseessä tuossa tuo ihminenkään. Pitääkö me antaa teille vinkkejä? Me tiedän, että kun me annan yhden vinkin, niin se on, tähänkin leffaan on älyttömän vaikea antaa vinkkejä, koska me tiedän, että mikä tahansa niistä vinkkeistä, minkä minä antaisin, niin se johtaa sitten siihen oikeaan lopputulokseen. Ja sitten on vaan kyse siitä, että kuka kerkii ensiksi näpytellä sen. Tämä on vaikea leffa. Itse en tietäisi vielä tästä. Sen verran voi sanoa. Vaikka olen kahtonut useamman kerran. Onko Hitchcockin leffa? Annanko me teille lupaa kysellä näistä asioista? En ole antanut mitään lupaa kysellä mistään. Tai siis en ole luvannut vastata mihinkään kyselyihin. Sanotaan, että kyllähän te osaatte kysellä. Mutta se, että niin kuin johonkin mihinkään yksittäiseen kyselyyn me rupesin vastaamaan, niin se on yhtä samaa kuin, että melkein se, että minä sanoisin sen leffan nimen. Jos minä sanoisin, että se on Hitchcockin leffa, niin kaikki googlaisi heti välittömästi ja siellä tulisi sitten 20 vaihtoehtoa tuohon ruutuun nyt. Helpompi on sanoa näinpä, että en sano, että ei olisi Hitchcockin leffa. Vertigo, kaasuvalo. Joo. Mitä vertigo tarkoittaa? Mitä vertigo tarkoittaa? Kuka osaa sanoa? Vertigo on nimittäin oikea vastaus. North by Northwest. Ei oo sekään.
James Stewart. Ei oo muuten James Stewart tuossa kuvassa. Vertigo. Kyllä. Ja kyllä nyt puhuttiin oikeasti pippidi pidi pippidi pippidi pidi pippidi pidi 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 pidi. Elikkä vertigo eli punainen kyynel. Suomennettuna punainen kyynel. Aika James Stewart on pääosissa. Alfred Hitchcockin ohjaama jännityselokuva 58 vuodelta. Yksi Hitchcockin, tai pidetään yleisesti Hitchcockin parhaana leffana. Kyllä tuo on minulle tuo on ehdottomasti painanut semmoisen mielikuvan sisälle ja syvälle. Mutta jokainen voi olla ihan eri mieltä. Ei kun oliko se James Stewart? Niin. James Stewart. Sanonko, että ei ole James Stewart? On. Mutta hei. Vertigo tarkoittaa, karkeasti suomennettuna huimaus, mutta kuitenkin se tarkoittaa niin korkean paikan kammoa, eli sitä se tarkoittaa niin oikeasti tuo vertigo. Hui hai, kiitos illasta öitä kaikille. James Dean sanoi, että ei ole hän. Ei ole James Dean, on James Stewart. Ja James Stewart siinä on oikeasti ei James Dean. Mitä tahansa olen tänä iltana sanonutkin, niin kiistän kaiken. Nytten tällä hetkellä aikaisemmat sanomani, ei siinä mitään. Minä menen nukkumaan, mulla alkaa pää olla kippeä ja kaikki muutkin. Niin. Eikö tuo ole jo aika? Hei, meillä on sunnuntai vielä huomenna. Tai siis tänään. Pidetään itsestämme huolta. Jos sulla on joku, josta pitää huolta, niin pidä ihmeessä huolta siitä. On se sitten kissa, koira, kilpikonna tai vaikka jumalauta vaikka nainen, niin pidä huolta siitä. Kaikista pitää huolta. Minusta on ollut älyttömän kiva olla teidän kanssa tänään. Onko teistä ollut kiva olla minun kanssa? Nähtävästi. Kiitos striimistä ja soita. Eikö öitä? Näin minä olen soittanut muutenkin. Kiitos striimistä ja soita. Hyvää yötä. Nyt loppuu nimittäin Kaik loppuu. Mistähän minä lopetan tää? Tuolta. Noin. Mä vissiin saan tuo 3 oikein tänään. Anna lapsille vaikka suklaat. Mr. Hooveri, laita ihmeessä, jos et laita mulle mailia, niin ehdottomasti anna lapsille suklaat, kyllä. Mutta kaikesta aina yläpeukku.
lupaukset pidetään ja jos ei sulle, niin sitten lapsille. Buenas noches, señores y señoritas. Señores y señoritas.